pojilla hienosti kulkee. Kuuteen viimeiseen peliin ollaan kerätty 15 pistettä ja se on mahtava, mahtava saldo kyllä. Tänään joukkueen penkin päässä sitten äärimmäisessä tuore maailmanmestari eli Mikko Haapakoski alle 20 maajoukkueen mukana. Haapakoski oli apuvalmentajana ja hänkin sai sitten kultamitalin kaulaansa viime sunnuntaina Malmössä Ruotsissa pelatussa kamppailussa. Ruotsia vastaan, joka päättyi Suomen junnujoukkueen voittoon 3-2 jatkoajalla. Haapakoski oli 3 viikkoa tuon joukkueen matkassa ja tämän ajan Jokipoikien peräsmässä sitten nähtiin Jouni Paris, joukkueen kakkosvalmentaja, ja Paris tekikin hienoa työtä ja johdatti joukkueen illasta toiseen 3 pisteen arvoisiin voittoihin. Haapakoski oli alkuviikosta ja tullut kyllä takaisin Joensuuhun, mutta keskiviikon pelissä hän ei vielä kuitenkaan paikalla ollut, kun kärsi ilmeisesti flunssasta, vaaliko sitten mahatautia vai mitä muuta, mutta joka tapauksessa keskiviikon pelissä häntä ei nähty. Ja onko sitten niin, että ei vielä tänäänkään Haapakoski ole tervehtynyt, nimittäin kyllä Jouni Paris näyttää siellä penkin päässä seisovan ykkösvalmentajan tontilla ja siellä sitten Juha Lehtola maalivahtivalmentaja hänen kanssaan. Eli Haapakoski vielä tästäkin ottelusta sitten sivussa, eli Parisen johdattamana tullaan tähän peliin. No ei se mitään haittaa, kyllä Paris on tosi hienosti ottanut joukkueen suojaansa siipänsä alle ja todellakin nuo voitot ovat olleet aika pitkälti varmasti myös hänen käsialaansa. Kyllä siellä valmennusportaissa on asioita tehty oikein, kun pisteitä peleistä on kerätty. Ja todellakin, jos jokin pääsi tänään 3 pisteen voiton tässä ottelussa kääräiseen, se tietää sitä, että noustaakin runkosarjasta jo sijalle 4 ja tarrattaisiin kiinni kotietuun. Kylläpä se olisi mahtava juttu se. 61 pistettä on KK:lla kerättynä ja se on sarjassa tällä hetkellä 4. vain pisteen Jokipoikien yläpuolella. Joukkueet ovat tulleet Kaukaloon, sieltä saapui myöskin isäntäjoukkueesta kotijoukkueen villisti kannattamana. Täällä on kunnaltakin joukkueelta oma runkoryhmässä, joten meteliä ei varmasti hallinta tule puuttumaan. Siitä pitävät nuo fanit tänään huoleen ja siellä käyvät joukkueen kapteenit Jarkko Immonen ja Antti Virkki vielä kättelemässä ottelun tuomarit ja pian on homma sitten valmis käynnistymään. Tapko on sarja jumbo, se tarvitsee kipeästi pisteitä, niitä sillä on kerättynä tällä hetkellä 38. Se on 12 sarjassa, 2 pistettä perässä pelitoista, joka on sarjassa 10. tällä hetkellä ensimmäisenä joukkueena välttämässä karsintasarjaa, johon 2 huonoita joukkuetta sitten runkosarjan päätteeksi joutuu. Eli tiukkaa taistoa käydään sielläkin kyllä pisteitä ja niitä Tapko tarvitsee. Tappolla on 37 pelattua peliä, 38 pistettä, Jokipojilla 38 pelattua peliä ja 60 pistettä. Pudotuspelipaikka alkaa Tappolla olla jo karannut käsistä, mutta jos pystyvät tuon karsintasarjan välttämään, niin se olisi heille jo eräänlainen voitto tälle keväälle. Tappo voitti keskiviikkona Hokin vierasottelussa maaleen 2-3 jatkoajalla, eli kyllä se kovassa kunnossa on, siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ja edellispelissä se voitti täällä Talvisaloissa kotihallissaan Sporttia vastaan maaleen 5-4 jatkoajalla, eli hieno esitys sekin, jos Sportin pystyy lyömään. Sport on sarja kärki 76 pisteellä tällä hetkellä. Tätä edeltävän pelin Sappo hävisi KK:lle 3-2 voittamalle laukauskilpailussa. Eli 3 edellisessä pelissä se on pystynyt pisteiden yltämään. Sappokota puuttuu yksi heidän pisteytykeissään, eli Ville Järveläinen tämän illan kamppailusta, mutta muuten ovat saaneet aika lailla parhaat miehet riveihinsä. Jokipojilla myöskin käytännössä paras tippu Oula Uskilon kanssa takia vielä sivussa. Ja Takumäen Alanen, joka ennen tuota U20 maajoukkueen turneita, kämän turneita Jokipoikin riveissä oli, niin häntä tuskin tällä kaudella enää Jokipojissa nähdään. Sen verran hienoja otteita hän esitti siellä MM-turnauksessa. Ottelu on käynnistynyt, Jokipojat tuo kiekkoa Sappon alueelle, mutta Sappon siniseltä homman katkaisee nyt kuitenkin. Sappon hyökkääjä Pekka Niemimaa ja lähtee tulemaan kiekokassa Jokipoikin alueelle. Kadottaa sen kuitenkin ja näin Jokipojat saa kiekona hyppysiinsä oman maalin takana ja siellä sitten peliä lähdetään rakentamaan ylöspäin. Kultakypärä Mikael Ruohomaa, Mestiksen sitten pörssin kärki lähtee leijailemaan keskeltä kohti Sappon aluetta, odottaa sinne syöttöä sinne viivalle, mutta sitä ei koskaan kuulu, nimittäin Sappo katkaisee keskialueelta ja nyt kotijoukkue yrittää saada hyökkäyksen poikaista aikaiseksi, mutta Jokipojat roiskaa se kiekon keskialueelle ja Sappo peruttelee sitten omaan alakertaan. Iiro Vehmanen, kuuluisa Vehmanen, joka lauloi klamydiaa erätapahaastattelussa tuto- ja sappo-ottelussa tässä syksyllä, on aikamoinen veijari ja vetteli, mutta pelannut myöskin hyvin. Ja tällä kaudella tehopisteet Vehmasella 4+9, hän lähtee kiekon kanssa tulemaan ylös.
ylöspäin, mutta sitten joukkue sortuu paikki on ajassa. 1-14 tulee tämän ottelun ensimmäinen peli katkoon. Numerot ovat 0-0. Vielä ei kumpikaan joukkueella yhtään laukausta saanut kohti vastustajan maalivahtia. Jokipoika on voittanut Chapon jo 9 kertaa perätysten, eli tänään haetaan voittoa numero 10 samaan sarjaan. Edellisen kerran Chapo on pystynyt Jokipojat kaatamaan syyskuussa 2012, ja nyt lähtee Jokipojat tulemaan sitten kohti Chapon aluetta. Puustinen toimittaa kiekon rännin kautta Chapon maalin taakse, ja sieltä lähtee sitten Otto Karvinen laittaa noutamaan, mutta ei pääse kiekkoon käsiksi, vaan puolustus ottaa pelivälineen. Nyt kuitenkin siinä kulmassa hienosti katkaisee Joona Manninen, ja siitä ei pääse sitten puolustaja Metsola avaamaan peliä sen korkeammalle, ja Jokipäät yrittää tässä kimmatossa saada hyökkäystä kuntoon, kunnes sieltä sitten Ville Eskelinen kaivaa kiekon, antaa pitkälle hyvä syötä, niin sillä lähtee laukaus Chapon hyökkäys osastolta, ampujana oli Eetu Ville Arkiomaa, ja sen ottaa sitten Jokipoikien maalin suulta tänään vartioiva Mika Edelman torjunnaksi, ei kuitenkaan koppia siitä saa vaan peliä pyörimään Jokipoikien alueelle. Ja näin kiekko on kiinni. Seuraavaksi Teemu Suhonen sappolaisista kiekon kanssa maalin taakse. Suhonen on tehokas ja näppärä pelimies ja hän on vaarallinen tällaisissa paikoissa ampuu. Menee kuitenkin ohitse vasemmasta tolpasta ja näin Jokipojat pääsee tilanteesta purkamaan keskialueelle. Otto Karvinen ja siellä jaellaan kovia taklauksia. Kovia taklauksia siniviivalla. Pekka Niemimaan pistää laitaa vasten nippuun Esalle Hikoinen. Ja sitten Jokipojat roiskaisee kiekon Chapon alueelle. Ja näin Antti Virkki puolustaja omalta alueelta lähtee tulemaan kiekon kanssa ylöspäin. Niemimaalle syöttö, mutta Jokipoikien siniviiva pidemmällä he eivät pääse. Ja näin Jokipojat rauhoittaa peliä omalla alueella. Se oli hyvä ylösnousu äskettäin, joka nähtiin Eetu Ville Arkiomaalta. Ja hän siinä pääsi kokeilemaan Edelmanin kestävyyttä Jokipoikien maalin suulla. Mutta ainakin tuo ensimmäisen kudin otti hienosti kiinni torjunnaksi ja sitten Jokipojat ja pelikatko ajassa 2.55 ja tulee pitkä kiekko ja näin ollen aloitus tuodaan Jokipoikien alueelle. 0-0 numerot taululla. Tällä kaudella joukkueet ovat kohdanneet 4 otteeseen. Maaleja on nätetty paljon. Edellinen kamppailu päättyy Jokipoikien jatkoaikavoittoon maaleen 4-5. Sitä edelleen Jokipoikien kotivoittoon 4-2. Niin kotona kaadettiin Chapo myöskin 4-3. Ja ensimmäistä kertaa, kun joukkueet tänään tällä kaudella sarjassa kohtaisivat, että se päättyy Jokipoikien voittoon maaleen 1-4. Eli 4 kertaa kohdattu ja jokaisella yrittämällä on Jokipojat pisteet kääräissyt joen suuhun. Ja uutta putkeen aloitus Jokipoikien alueelta ja aloitukseen kyyristyneenä Chapon Joonas Toivanen. Heillä pelaa 2 kappaletta Joonas Toivat ja tänään on kuitenkin vain toinen on kokoonpanossa. Se nuorempi Joonas Toivanen oli keskiviikkona Kajaanissa, mutta tänään ei sitten kokoonpanoon mahtunut, kun olivat saaneet pelaajia sairastuvalta pois. Tämän ilman kamppailuun keskiviikkonahan Chapon riveissä pelasi myöskin vuonna 1998 syntynyt pelimies, 15-vuotias kaveri, joka oli yläasteelta. Keskin koulupäivän haettu mukaan bussiin, kun sen verran vähissä pelaajat olivat, mutta tälle illalle Chapo on kuitenkin saanut jo pikkuisen miehekkäämmän rosterin, ja kyllähän silläkin kokoonpanolla voitto keskiviikkona Kajaanista haettiin, vaikka paljon pelivoimaa puuttuikin, eli ei Chapoa kyllä syytä missään nimessä ole aliarvioida. Ja sieltä lähtee sinipaitainen kotijoukkue tulemaan, kiekkoa tuodaan nyt Jokipoikien alueelle kulmaukseen, ja siitä syötte viivalle, Antti Virkki laukoo, ja kova kuti, joka suuntautuu hitusen ohi se vasemmassa tolpassa tornin jälkeen. Hyvä pommi lähti Antti Virkiltä, mutta Edelman torjui ja torjunnan jälkeen kiekko ei maaliin saakka mennyt, mutta ei se kaukanakaan ollut. Antti Virki tällä kaudella 3 maalia ja 12 syöttöpistettä. Hän on Chapon omia poikia toista kautta putkeen pelaa uudestaan Chapossa viime kaudella 8 syöttöpistettä tehopisteinä. Välillä kävi KK:ssakin ja sieltä käsin pelasi yhden liigapelinkin lainasta pelikanssissa. Eli kokemusta löytyy Virkiltä ja hän toimiikin joukkueen kapteenina ja on tällä kaudella puolustusosastolta pystynyt eniten pisteitä kääräisemään Chapon pelaajista. Toinen kova pistemies puolustuksessa on Iiro Vehmanen heillä, jo tämä mainittu Vehmanen 4-9 hänen tehopisteensä. Jokipojat tulee, Elvis Pietaas antaa syötön Erkan Tikiselle ja sitten nappia poika jatkaa Miklisen sille, mutta syöttö ei mene perille saakka, Chapo katkaisee ja Vaurikka katkaiseekin. Ja nyt tulee kova potti ja tulee ensimmäinen maali. Ei mahda mitään. Vastahyökkäyksestä Chapo iskee ja Iiro Vehmanen pääsee siniviivalta tälläämään sydämensä kyllyydestä ja kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Iiro Vehmanen huudattaa yleisöä, tekee tämän kauden viidennen maalinsa ja siirtää ajassa 4.37 kotijoukkueen 1-0 johtoon. Kulmauksesta lähti hyvä syöttö siniviivalle, jonka Vehmanen sitten käytti 100-prosenttisesti hyödykseen ja kyllä siinä lähti sellainen tykki
Vehmasen mailan lavasta, että ei Mikael Edelman sille mitään mahtanut. Ja näin verkko heiluu ensimmäistä kertaa, kotijoukkue siirtyy johtoon Iiro Vehmasen maalilla. Se oli aika komea vastahyökkäys kyllä sakkolaisilta. Ei mahda mitään, kahdella yhtä vastaan pääsivät tulemaan Jokipoikien puolustus. Siinä oltiin pelattu kasinolle ja näin sitten tuon tilaisuuden käyttivät hienosti hyödykseen. Ja kotijoukkuettahan he kovasti naurattaa ja laulattaa. Täällä on aika hyvä tunnelma tänään. Kiitos tietysti bussilastillisen Jokipoika-faneja, mutta kyllä täällä kotijoukkuekin ystävät pitävät peteliä hallissa. Ei pääse moittimaan siitäkään. Hyvä meininki näissä Sapporon Jokipoikien kamppailussa on aina ollut. Avausmaalin merkitys on tietysti aikamoisen iso tällaisissa otteluissa, mutta kyllä Jokipojat varmasti lähtee viimatussista tasoitusta hakemaan. Yhteen pitäisi nopeasti saada puhdettua tämä homma. Jokipojat on materiaaliltaan ehdottomasti leveämpi kuin Sappo. Ja jos noita omia vahvuusalueita pystytään tänään vain käyttämään hyödyksi, niin kyllä täältä kolme pistettä on otettavissa. Ei siitä mihinkään pääse, ja se pitää ottaa. Jokipojat on ennakkosuosikin tähän otteluun. Mutta onko ennakkosuosikin enää sitten ottelu voittaja? Siis onkin aivan toinen kysymys, kun Sappo siirtyy nyt 1-0 johtaja. Sitten huono syöttö, ja siihen pääsee väliin tulemaan Jesse Laaksonen Sappon pelaajista. Ja vasenta laitaa pitkin hän, joten kun paikalle siinä vähän täytyykin ampuu. Edelman torjuu, kiekko pomppii kulmaukseen. Uutta tulee jo sieltä, sitten kiekko palahtaa sinne maalin taakse. Ja nyt on kotijoukkueella aikamoinen hurmos päällä. Mika Ruohomaa koittaa kaivaa sieltä kiekkoa itselleen. Saakin sen tuo sen keskialueelle. Ja siitä lähtee Jokipoikien kakkoskentällinen hyökkäämään kohti Sappon aluetta. Kakkosessa hyökkäävät tänään Ruohomaa, Blomqvist ja Niva. Kun ykköskentän keskelle on Jokipojista laitettu sitten Juuso Kaijumaa, hänen laidollaan Ervis Pietaisemiks Lipsbergs. Mutta kyllähän kakkoskenttä on varmasti se, joka eniten peliaikaa tulee tänään saamaan. Ne pelaa varmasti myöskin ykkösylivoimaa, jos tässä jossain vaiheessa sitä pelata saadaan. Vielä jäähyjä oli vihelletty pelien takana reilut 6 minuuttia. Tappo johtaa 1-0 tämän illan kamppailua täällä Talvisalossa. Ja Sappo tulee kyllä hyvällä jalalla kaiken aikaa noita vastahyökkäyksiä. Ja siellä lauataan hanakasti. Nytkin lähtee Niklas Huovilalta kaukaa keskialueelta kuti, jonka Edelman päättää sitten ottaa kopiksi ajassa 6.15 ja uusi aloitus saadaan Jokipoikien alueelle. Täytyy sanoa, että ensimmäinen 6 minuuttia on menty isäntäjoukkueen viedessä tätä peliä. Sappon vastahyökkäys varsinkin ovat vaarallisia. He riittävät ahnaasti kiekkoa tuolta omalta siniseltä omalta alueelta. Eivätkä epäröi sieltä lähteä sitten ylöspäin nousemaan ja yhdessä tuollaisesta saatiin sitten maalikin aikaiseksi. Nyt Jokipojat voittaa aloituksen, sieltä lähdetään tulemaan, mutta Jesse Paukku kadottaa kiekkoon. Keskialueella kuitenkin paikkaamassa Esa Lehikoinen. Hän oli muutaman pelin sivussa, mutta on nyt tullut takaisin ja onneksi onkin Lehikosta onkin tarvittu. Paukku kulmauksessa, Paukku painimassa siellä Sappon sankarin. Eipä se ollutkaan Iiro Vehmanen, vaan oli Anssi Virkikänen kanssa. Paukku painiskeli ja tämän matsin voitti sitten Virkki ja häneltä lähtee syöttö sinne vasempaan laitaan. Sieltä tulee sitten seuraava laukaus. Mikko Nuutinen ampujana Mikael Edelmanille. Satana tästä torjunto ja jälleen pelikattoturinen myötä ajassa 6.44. Kotijoukkue Sappo johtaa maaliin 1-0. Ja aloitus tuodaan Edelmanista katsottuna oikeaan kulmaukseen. Edelman nyt pensovaa vähän niin kuin vuorovedoin siellä torjuntavastuuta kantaneet Jokipojissa. Ja torjuntaprosentit ovat liki identtiset ennen tätä peliä molemmilla 91,95. Janos Pensellä 91,94. Eli ei ole isoa eroa. Nyt tuo Jokipojat kiekkoa pitkästä aikaa kunnolla sinne Sappon alueelle. Kaijumaa Viemisten Karla laukoo. Ja Sappon puolustuksesta kiekko kimpoaa tuonne yläilmoihin. Ja lopulta päätyverkkoon saakka. Ja näin peli katko. Ja uusi aloitus sitten Sappon alueelta. Heidän maalivahtinsa Jani Kautosta katsottuna vasemmalta B-pisteeltä. Ja aloitukseen pyristyneenä Jokipojista Mikael Ruohomaa, häntä vastaan Ville Eskelinen, entinen Jokipoikien pelaaja on hän. Eskelinen pelasi kaudella 2010-2011 Jokipojissa. On pelannut myöskin KK:ssa, Tappossa ja Hokissa Nettissä. Viime kaudella Hokissa 5+15 ja Jokipon kaudella oli todella tehokas, taisi olla koko joukkueen tehokkaan pelaaja silloin teholla 8+29. Et siitä on aikaa siis 3 vuotta. Hän on kalpa kasvatti, 35 liikapeliäkin löytyy Eskeliseltä vyöltä. Ja nyt tulee Jokipojat kiekon kanssa jälleen sinne Sappon alueelle. Kulmauksessa syöttö lähtee Ruohomaalle, Nivalta Ruohomaa pitää kiekkoa B-pisteen Karla. Ruohomaa laittaako viivalle Lehikoiselle, laittaa, mutta kiekko karkaa keskialueen puolelle. Sinne joutuvat pelaajat peruuttelemaan, Rahkola luuttelee vaihtoaitioon.
Petkastikin tulee tilalle ja Ruohomaa kaivaa kiekon Pekistölle. Tarvittaa jo ehdikoiset pyssy puhuu, kautta torjuu ja Tapsa riistaa sitä kiekon itsellensä. Hyvä oli tuolle Hikosin kuti kylläkin, mutta Tappo maalivahti kautolla ei ollut vaikeuksia sitä torjua, koska näki kaiken aikaa, minne veto on suuntautumatta. Ja sitten ollaan vaikeuksissa oman maalin edustalla ja Edelman torjuu ja hänelle tulee kyllä nyt paljon torjuntaa tässä ensimmäisessä erässä. Niitä saattaa hyvinkin olla jo 10 kun 8 minuuttia on pelattu ottelun avaus erää numerot taudulla ovat 1-0. Iiro Vehmanen vei kotijoukkueen johtoon. Ja syöttäjänä siinä olivat Eetuville Arkiomaa sekä Pekka Niemimaa. Eetuville Arkiomaa on kuuluisan Tero Arkiomaan poika. Tero pelasi Jokipoikien liigajoukkueessa 25 vuotta sitten. Kerrotaan hänestä hieman lisää faktaa tuonnempana. Eetuvillekin on kyllä pelimies. Hämeenlinnalais kasvatti HPK:ssa juniori vuodet pelasi. Viime kaudella HPK:ssa junioriden AS-sarjaa 20 maalia 30 syöttöpistettä. Tällä kaudella tehopisteet 5+7 ennen tätä peliä. Eli nyt 5+8 kun syöttöpisteet sai tuosta avausmaalista. Pekka Niemimaa kiekossa kiinni Sakkon alueella. Kiekko roiskastaa keskialueelle. Sieltä saa hakemaan Jokipoikin puolustaja Matti Koistinen. Tämän siirtää viereen Jarkko Immoselle, hän takaisin Koistiselle, sitten ylöspäin. Haetaan Jesse Paukkua, kiekko pomppii Sakko maalin taakse. Ja siellä on Jori Pakkanen, Tappon puolustaja kiekossa kiinni. Hän on Saipa junioreita, vuonna 1996 syntynyt nuori pelaaja. Ei ole vielä 18 täyttänyt. Pakkanen avaa ylöspäin, jokin katkaa sen keskialueelle, nyt tulee sekin poika Jakub Sramekke. Sramekke jättää viereen Vilkoitsille, Vilkoits pitää kiekkoa kulmauksessa. Vilkoits katsoo siinä syöttöpaikkaa, mutta sellaista ei löydy. Sulinin kanssa hän painii, se kiekko karkaa molemmilta. He hölmystyneenä katsovat, minne kiekko oikein meni. No se oli heidän takanaan, no sieltä Vilkoits käy sen uudestaan hakemassa. Syöttö Sanakille, sitten tulee Lehikoinen, tämä laukoo ja molustuksen kautta kiekko pomppii jälleen yläilmoihin. Ja sitten aloitellaan pienen paussin jälkeen, tulee tämä tekninen aikalisä puoleen väliin ensimmäistä erää. Ja sitten aloitellaan maalivahti Jani Kautosta katsottuna vasemmalta B-pisteeltä. Tämä pelataan monta muutakin metsiskamppailua, mutta kaikissa näissä tilanteet ovat 0-0 avauserän puolenvälin lähestyessä. Eli palataan niiden tietoihin sitten, kun on maaleja jossain muuallakin mätetty kuin täällä Talvisalossa. Illan ensimmäisestä maalista vastasi Iiro Vehmanen. Tappo Jokipojat on numeroissa 1-0 ajassa 9.21. Ja sitten kaukalla on Sakkolta heidän kakkoskenttänsä, jossa keskellä Joonas Toivonen laidolla, Niko Suovila ja Mikko Nuutinen. Ja onko siellä sitten Vehmanen Huovila pakkiparina, siltä se näyttäisi. Eva Vehmanen Lukka on pakkiparina, totta kai Huovila on hyökkääjä. Ja tämä toinen puolustaja Santeri Lukka, parikymppinen nuorukainen, näistä kasvatti aivan kuten Vehmanenkin ja toista kautta pelaa Sapkossa. Viime kaudella 2 maalia teki Santeri Lukka, 9 syöttöpistettä. Vehmaselta löytyy kokemusta Sapkosta jo 4 perättäisellä kaudella. Viime kauden hän aloitti Tutossa, mutta Juhani Tammisen kanssa menivät Vehmasella sukset ristiin ja näin hänet sitten siirrettiin tänne Savonlinnaan kesken kauden. Ja pelasi täällä 23 peliä, teki 4 maalia Turussa, 1 maali 19 peliin. Pelaa nyt parasta kauttaan. Keskiksessä on kyllä ihan taidokas puolustaja, ei siinä mitään, kuten tuosta maalistakin nähtiin, niin osaa kyllä maalinteon jalon taidon, mikä on puolustajallekin ihan hyvä ominaisuus. Vehmanen avaa omalta alueelta Lukalle, Lukka laukoo, Edelman torjuu ja Edelman ottaa siitä sitten itse asiassa kopinkin ajassa 10.13. Tuodaan aloitus sitten Edelmanista katsottuna vasemmalle P-pisteelle ja Jokipojista kaukalossa jatkavat Mikael Ruohomaan. Kentällinen, eli laidoilla Sami Blomqvist, Janne Niva, ja sitten siellä on pakkiparina. Ketä sieltä löytyy? Siellä on ainakin Matti Koistinen, ja sitten siellä on Aleksi Elorinne. Koistinen toisessa kaudella Kalpan kärkipakkeja, 5 maalia teki silloin. Viime kaudella Jokipuijassa, mutta vain 1+4 jäävät Koistinen tehopisteeksi silloin. Tänä vuonna on tehnyt jo 2 maalia, syöttöpisteitä 9. Kokemusta löytyy myöskin Lekistä, Jukureista, Hokista ja T-tiimistä. On reilusti yli 200 metsispelin mies tämä Koistinen. Paras kausi Hokissa 2008-2009, jolloin tehot 3+9, mutta siitä on enää 1 maalin päässä Koistinen. Hän on Outokummusta lähtöisin, tuollainen jykevä peruspakki, juuri sellainen, jota jokainen joukkue rosteriinsa kaipaa ja tarvitsee.
Jokipojat tuo kiekkoa yläilmoihin ja Sakkon alueelle. Nipa siellä pyörii, mutta Niinimaa riistää häntä kiekkoon. No sitten tulee vähän taitavampi kaveri näihin ympyröihin, eli Mika Ruohomaa paikalle syöttöviivalle. Sieltä lähtee laukaus. Ampujana oli Koistinen, mutta kautta torjuu. Kiekko jää pelattavaksi ja sitten Jarkko Immonen hakemaan kiekkoa viivalta. Syöttää vasempaan laitaan. Blomqvist käy hakemassa pelivälineen sieltä itselleensä. Blomqvist hänen kanssaan on pyörimässä siellä Jori Pakkanen, nuori Sakko puolustaja, mutta Blomqvist saa kiekon häneltä riistettyä. Sitten mennään maalin taakse. Niva Blomqvistille yrittävät yhteispeliä, mutta kiekko harkaa keskeluen puolelle ja sieltä Ruohomaa joutuu sen hakemaan. Ruohomaa jatkaa vielä syötöllä sinne keskelle Blomqvistille. Blomqvist hakee sitten Miro Rahkolaa. Tämä tyytyy roiskaisemaan rännin kautta maalin taakse. No vielä Ruohomaa, vaikka olikin menossa vaihtoaitio, niin näkee, että kyllähän siellä kiekko on vielä pelattavissa, käy sen hakemasta kulmauksesta. Syöttöä yrittää keskelle Blomqvistille, mutta kiekko karkaa keskeluen puolelle ja sitten se menee käsisyötöksi ja tämä tulee peli katkoajaksi 11.33 ja uusi aloitus siniviivalta. Jani Kautto, Sappon maalivahti, on Jokeri kasvatti. Hän on ollut liikassa monen otteeseen kakkosmaalivahtina, mutta ei vielä yhtään pelattua minuuttia liikan puolella. Kolme edellistä kautta hän pelasi kiekko Vantaassa ja nyt sitten Sappon sopimusmaalivahtia tälle kaudelle. Torjuntaprosentti ei vaan kovin kummoinen ole, 88 ainoastaan. Ja viivalta lähtee laukaus Jokipuilta aloitusvoita myötä. Ampujana oli Esa Lehikoinen, joka on monen otteeseen yrittänyt Kauttoa ja ohittaa näillä viivapommeillaan, mutta vielä ei ole siinä onnistunut. Sitten kiekko pomppii kulmaukseen, Puustinen lähtee sitä hakemaan, mutta kuti ohi kiekosta. Ja näin kiekko hakee itselleen Lasse Tiilikainen. Ja nyt on tulossa ottelun ensimmäinen rangaistus. Ja se tulee Heikki Puustiselle tuosta äskeisestä rikkiöstä kulmauksesta. Ja Puustinen vastitetaan kampituksesta rangaistuksen aitioon ajasta 11.56. Kovaa protestointia Pudelta, mutta ei auta mitään. Räähy on jo vihelletty ja näin lähtee sitten kampituksesta istunnolle Heikki Puustinen, kun 8 minuuttia pelaamatta ottelun ensimmäistä erää Sakko pääsee kokeilemaan ylivoimaa. Ja Sakko on ollut yllättävän hyvä ylivoimalla tällä kaudella. Se on tehnyt 21 ylivoimamaalia saman verran kuin Jokipojatkin. Toivotaan, että tässä nyt ei tulisi 22. Ja sitten pojat purkavat Aleksi Elorin roiskaisee kiekon Sakkon alueelle ja näin ensimmäinen 15 sekuntia saadaan tästä ylivoimasta pelattua hyvin pois. Se lähtee Sakko tulemaan uudestaan asti Virkki keskeltä. Vastantakaistaa painelee siellä jo vauhdikkaasti hyökkäyksessä tukena olevaa Joonas Toivonen. Sitten siellä on pelaamassa myöskin heidän kultakypäränsä Mikko Nuutinen. Nuutinen, joka on tehnyt 13 maalia jo tälle kaudelle. Nuutinen pitää kiekkoa siniviivalla. Nuutinen viivalle Santeri Lukalle, Lukka takaisin Nuutiselle, Nuutinen Virkki luistelee maalin edustalle ja Sakko tekee maalin. Mistähän kummasta se nyt oikein pomppii, mutta joka tapauksessa 2-0 numerot taululla vajaan 13 peliminuutin jälkeen. Ei ollut ollenkaan vaarallisen näköinen tilanne, mutta jotenkin se sinne sitten pääsi pujahtamaan verkon perukoille kiekko. Nuutiselta lähti aika löysä veto ja tämä menee lopulta sitten puhelintarkistukseen, eli videolta katsotaan, oliko maali vai ei. Sinne lähti nyt päätuomari katsomaan videolta tuota äsken tilannetta. Siellä pojat tuulettivat Sakkon maalin merkiksi. Oli kyllä tosi erikoinen tilanne. Olikohan siinä Edelmanilla kiekko jo tavallaan hallinnassaan, sitten se jotenkin häneltä pääsi kivahtamaan maalin puolelle, koska en ainakaan nähnyt kenenkään Sakkon pelaajan ampuvan, ja yhtäkkiä he kaikki tuulettivat. Kiekko oli Nuutisella ja hän jopa laukoi tai yritti syöttyä, ja sitten kiekko maalin edusta hässäkästä jotenkin onnistui sinne verkon perukoille menemään, ja kohta kuullaan, onko maali vai ei. 12.42 on pelikellossa ja 1-0 taululla ennen tätä tilannetta. Puustinen istuu jäähyllä, eli jos se on maali, niin se on sitten myöskin ylivoimamaali. Ja se siirtää Sakkon jo 2 maalin karkumatkalle. Jos siirtää. Tämä selviää hetken kuluttua. Kestää nyt ihmeellisen kauan tämä homma. Siellä on 1,5 minuuttia kohta ja tutkittu tuota juttua. Edelmankin lähtee hakemaan vähän liikettä sieltä kulmauksesta, ettei aivan kylmä tulisi maalin edustalla. Ja edelleenkin päätuomari tutkii sitä hommaa. Eikö siellä sitten saada tuota maalikameraa toimivaa vai mikä on homman nimi?
normaalistihan tämä olisi kyllä jo katsottu, ja nyt sieltä sitten tuomari tulee, tuomari Heikkinen pistää kypärän päähänsä, ja katsotaan minne kiekko tuodaan, ja se tuodaan keskelle, eli kyllä 2-0, ajassa 12.42, Heikki Kuustinen pääsee jäähypoksista pois, Sappo tekee ylivoiman maalin numero 22 tälle kaudelle, ja kyllä Sappo on aloittanut nyt hurjasti tämän ottelun. Se johtaa, ja se johtaa täysin ansaitusti tätä peliä. Kyllä sillä on ollut paremmat paikat ja se on ollut hyvällä jalalla liikkeellä tässä pelissä. Se tarkistettiin videolta. Ja se tarkistus päättyy siihen, että kotijoukkue Sappo juhlii Mikko Nuutisen tekemää maalia numero 14 tälle kaudelle. Ja kuunnellaanpa syöttejä. Santeri Lukse saa siitä syöttöpisteen. Ja Joonas Toivonen toinen syöttöpisteen. Sitten on keskeltä tulossa jo Niemimaa. Kiekon kanssa Pekka Niemimaa Sappon hyökkäjä, mutta häneltä sitten kiekko kuitenkin karkaa. Ja näin pitkän kiekon jälkeen ennen pelikatko viheletään ajassa 13-13. Juu, kyllä tässä nyt jokin poikin pitäisi keksiä jotain. Ei se auta. Se on aivan erilainen ilme joukkueessa kuin vaikkapa Legia tai Sporttia vastaan pelatuissa kotipeleissä. Ehkä tänne tultiin vähän sitten sellaisella asenteella, että tämä olisi helposti hoidettavissa oleva peli, kun Sakko on sarjajunko ja kaikkia, mutta mutta tilanne onkin 13 minuutin jälkeen 2-0, ja sitä eivät varmasti jokipojat odottaneet missään nimessä tänne tultaessa. Sakko on ollut liukas. Ja nyt Sakko on liukas pelaaja Huttu. Teemu Huttu avaa siihen keskelle ja sieltä lähtee Ville Eskelinen tulemaan pelivälineen kanssa toimittaa sen kulmaukseen Miro Rahkola siellä. Ja sitten kiekko karkaa häneltä siihen maalin edustalle ja sieltä pääsee uudestaan Huttu kokeilemaan Edelmanin kestävyyttä. Mutta torjunta häneltä ja näin kiekko pyörii nyt siellä maalin takana sitten kulmauksessa ja Sakko saa jälleen tuo hyökkäys pelissä hyvin toimimaan, kunnes jokipojat kaivaa kiekon. Ja sieltä sitten tulee Jakub Framek ja laukoo! Ja kautta torjuu. Jälleen aivan puskista Srame kaivaa kiekon sieltä Sakko siniseltä ja lähtee sitten yksi yhtä vastaan yrittämään kauttua ohittaa. Ja välittömästi Sakko vastaisku päättyy Edelmanin torjuntaan toisessa päässä. Nyt aukesi Sramekille hyvä tilaisuus kaventaa tämä ottelu 2-1, mutta kautta torjuu. Ja kauton torjunnan myötä Sakko pääsi vastaiskuun ja sitten oli jo uusi paikka tulossa jokipoikien alueella. Ja se päättyy sitten torjuntaan, Edelmanin torjuntaan. Olisiko jotain numero 12 tai 13, täytyy saattaa olla hyvinkin jo enemmänkin, kyllä noita torjuntoja aika paljon kaverille siunautunut tässä. Parikymppinen Edelman on ollut helteessä, Sakko ampuu kaiken aikaa, yrittää joka paikasta. Eikä epärö, eikä emmi, kun kutaja tulee. Ja sitten viivalle, mutta Antti Virkiltä kiekko karkaa. Ja näin jokipaikka pääsee kahdella kahta vastaan hyökkäykseen, mutta lopulta sitten Lippertin syöttö ei mene kaajumalle perille saakka. Ja näin Esa Lehikoinen puuttuu pelin omalla alueella. Lehikoinen digit. Olipa vaarallinen syöttö häneltä. Mitä kaveri oikein mietti? Syöttö oman maalin edustalle ja Sakko pääsee ampumaan suoraan tuosta digiksen antamasta hienosta passista. Se olisi ollut hieno syöttö, jos se olisi tullut omalla hyökkäysalueella, mutta kun se tulee omalla puolustusalueella. Ja sitten oli vaaran paikka, mutta näin jokipaat onnistuu tuonkin tilanteen selvittämään. Ja sitten Lipper kampittaa siitä Antti Virkiä. Tästähän lähtee jäähylle. Ei auta mikään. Nyt eivät kyllä Latvian pojat varsinaisesti kunnostaudu tästä. Ensin Digis jakelee hirvittävän hasardisyötön omalla alueella. Ja sitten Lippers. Oikein tuollainen perinteinen ala-astemainen kampitus. Ollaan ruokajonossa ja pannaan jalka toisen eteen, että hän kaatuisi. Sillä lailla, että opettaja ei näe, mutta nyt opettaja näki ja pistää jälkiistunnolle Mick Lippersin ajassa 14.42 kampituksessa. Eikä siinä mitään muuta mahdollisuutta ole. Sen verran tylysti ihan Virki veti nurin tuossa ja näin Sakkolle toinen ylivoima. Ja nyt pitäisi jotain rotia saada tähän jokipoikien peliin. Tällä hetkellä se on kuritonta se peli tuolla kaukalossa. Siellä ei mennä kyllä varmasti pelisuunnitelman mukaisesti, siltä se nyt vaikuttaisi. Tulee sellaisia vaarapaikkoja koko ajan ja Sakko taas pelaa tuota omaa järkevää fiksua peliään, ja silläpä se johtaakin tätä peliä nyt 2-0. 5 minuuttia peliaikaa ensimmäisestä erästä ja 1,5 minuuttia Lippersin jäähyä vielä jäljellä. Eskelinen tulee vasemmalta, ja sitten tulee vihellys, ja se tulee paitsion merkiksi, ja seuraava aloitus, ja kiekko tuodaan siniviivalle. Miks Lippers, joka on kyllä
maaliamman kun päässyt tässä viime aikoina, 4+9 hänen tehopisteensä Riikalaiskasvatilla, jolla kaksi edellistä kautta KHL junioriliigassa NHL:ssä. Riian Dynamossa hän pelasi 4 KHL-peliä, mutta niissä ei tehopisteitä. Viime kaudella Jokipoikia edustanut Vitalis Pavlovs pääsi muuten Latvian olympiamaajoukkueeseen, mikä on aikamoinen suoritus pelaajalle, joka viime kaudella vielä tahtoisi Mestissä. On tänä vuonna noussut Riian Dynamona ihan kärkikentällisiin hyökkääjäksi. Hyvä paikka kehittyä on Joensuu kyllä latvialais pelaajille ollut. 4.5 minuuttia jäljellä ottelun avaus erää. Sakko yrittää ylivoimalla, mutta Edelman torjuu. Vielä on minuutti aikaa. Lidbergsillä tuumia tuota äskeistä temppuaan jäähyboksissa. Numerot taululla siis 2-0. Maalintekijät Sakkolle ovat Iiro Vehmanen ja Mikko Nuutinen. Nuutinen, joka pelaa 4 kautta putkeasi siis Sakkossa. Viime kaudella 14 maalia, niin myöskin tänä vuonna toistaiseksi. Ja kautta on vielä hyvän tovin jäljelläkin. Kiekko pelataan viivalle, Lukka jatkaa Nuutiselle ja Nuutinen yrittää sinne ilan toista häkkiä, mutta päättää syöttää takaisin Lukalle. Virkki. Virkki pistää tuollaisen korkean flippikiekon kulmaukseen, mutta sen saa Jokipojat käsinsä ja koittaa sinne purkaa. Purku ei onnistu, Sakko jatkaa edelleen pyöritystä. Esa Lehikoinen, häneltä kiekko karkaa. Ja sitten pelataan Lukalle. Lukka ei pääse suoraan laukamaan, kuitenkaan Manninen on siinä edessä. Ja sitten Lukka ampuu, mutta Edelman torjuu. Ja kun Immonen on ensimmäisenä kiekossa kiinni, niin hän pääsee purkamaan kiekon Sakkon alueelle. Lukka kiekon kanssa nyt kauton vartioma Sakkomaalin takana. Pakkanen avaa Niemimaalle. Vasenta laitaa tulee Maatalo, Taneli Maatalo, joka toista peliään tälle kaudelle pelaa Sakkossa. Hän oli pari vuotta tuossa Keravalla pelaamassa Suomi-sarjaa Keuvan joukkueessa. Sitä ennen pelasi kyllä Sakkossa muutama vuosi sitten kaudella 2010-2011 täysikausi Sakkossa. Silloin 6 maalia. Sitten tosiaan vähän alemmilla sarjatasoilla ja Suomi-sarjassa kävi Keuruulla kokeilemassa. Ja siellähän tietysti hyvä teho tällaisella Metsiskonkareilla, 11 maalia tälle kaudelle mahtuu jo Maasalalta, mutta nyt tuossa peliään pelaa Sakon nutussa tälle kaudelle 0+1 tehopisteet keskiviikon Hokin pelissä. Joukkue täysilukuiset ja heti kärkeen Jokipoikat sortuu pitkään kiekkoon. Kiekko tuodaan oman pään aloitukseen. Ja numerot taululla ovat 2-0. Sakko johtaa. Viivalta lähtee laukaus. Kiekko pomppii kulmaukseen. Ampujana oli Sakkon puolustaja Iiro Suliin. S-kasvat, joka viime kaudella pelasi A-junioreiden SM-sarjaa, teki siellä yhden maalin. Näitä S-kasvatia löytyy melkoinen liuta Sakkon joukkueesta. Sitten maalin edustalta haetaan Ville Eskelistä. Laukaus lähtee kulmauksesta ja sitten se pomppii yläilmoihin. Ja ajassa 17.23 tulee pelikatko ja uusi aloitus vihelletään Jokipoikien alueelle. Kiekko pomppii päätyverkkoon asti ja se pomppii Jokipoikien puolustuksen kautta, joten siitäpä tuli sitten torjunta, siitä tuli sitten tämä pelikatko. Ja näin aloitukseen kyyristyvät Sakkon Joonas Toivonen ja häntä vastassa on siellä sitten Jokipojista Juuso Kaijomaa. Toivonen voittaa aloituksen ja jälleen lähtee välittömästi laukaus sieltä laidalta. Ja Edelman torjuu. 2.5 minuuttia jäljellä ottelun ensimmäistä erää. 2-0 numerot taululla. Sakko johtaa tätä taistoa todella energisen avauserän pelin ansiosta. Jokipojat on tässä jatkuvasti pari potkua perässä. Niro Rahkola kiekon kanssa oman maalin takana. Koittaa avata ylöspäin Lipsetsille. Tämä jatkaa takaisin maalin taakse. Ja nyt ei pidä antaa niitä syöttöjä siihen maalin eteen. Annetaan rauhassa. Sellaisia syöttöjä, että varmasti menevät perille. Eikä roiskaa sitä suinpäin sinne vain omaa pelaajaa hakien, kuten tuo Digiksen syöttö tuossa äskettäin, joka johti sitten siihen, että Sakko pääsi maalipaikallekin. No nyt tulee Jokipojat vastaiskuun, omalta alueelta lähdetään nousemaan, mutta pidetään sen kiekkoon päässyt käsiksi. Toivonen Sakon pelaajista jättää taaksepäin ja nyt Sakko pitää kiekkoa oman maalin takana rauhoittaa. Jokipojat laittaa neloskentän kaukaloon. Karvinen, Manninen ja Puustinen. Keskeltä tulee nyt Metsola Sakkon pelaajista, mutta hän ei pääse oman sinisen ylitse, kun Jokipoikien karvauspeli toimii hienosti. Ja sitten Heikki Puustinen päättää sytyttää joukkuettaan hyvällä taklauksella. Hän pommittaa Metsolan laitaa vasten, mutta Sakko saa sieltä kiekon riistettyä ja lähtee tulemaan kiekon kanssa. Ja Puustinen on sitten omalla alueella.
seuraavaksi. Puustinen avaa oikean, laittaa Karviselle, kiekko karkaa häneltä ja sitten toimittajan edustalla painitaan. Matti Koistinen takaa Niklas Huovilaa laitaa vasten, siitä kuitenkaan jäähyä kuuluu, niin Sakko kaipaa kiekon itselleen, tämä laukoo, Edelman torjuu ja ajassa 18.47 pelikatko jälleen kerran. Kyllä tässä aivan hirvittävä määrä tulee noita torjuntoja Edelmanille. Hän on jatkuvasti sulkemassa kiekkoa räpylänsä alle ja nyt ei puolustus hoida hommia sillä tavoin kuin pitäisi. Avauserä on kyllä ollut aikamoista sekameteli soppaa Jokipojilta. Ihan toisenlaista peliä kuin mitä ollaan totuttu viime aikoina näkemään. Sappo saa jotenkin kummassa tällä hetkellä tapettua Jokipoikien vahvuusalueet aivan täysin. Tarja Jumbo johtaa tätä taistoa 2-0, kun on minuutti jäljellä ottelun ensimmäistä erää. Ja Jokipojat on hätää kärsimässä, mutta nyt sitten ajassa 18.47 tapahtuu sellainen juttu, että tämä erä keskeytetään. Siellä on nimittäin jäässä ilmeisestikin sen verran paha reikä, että paikkaamiseen menisi liian kauan aikaa. Ei vaan siellä pleksihajalla. Pleksi hajosi. Ja sitä ryhdytään nyt sitten paikkaamaan. Näin ollen erätauko aloitetaan ajassa 18.47, eli toinen erä pelataan. Toinen erä pelataan sitten 21 minuuttisena. Avausurin jälkeen numerot taululla ovat 2-0, tai eihän se erää vielä ole päättynyt, vaan se päättyy sitten, kun on minuutti 13 sekuntia pelattu, mutta tuo minuutti 13 pelataan sitten toisen erään alkuun pois. Nyt lähdetään erätauolle. Joukkuet kaukalossa, ja sinnehän tuodaan aloitus sitten Jokipoikien alueelle, sitten juuri sinne, minne se tuossa ennen Plexin hajoamista jäi. Nyt on Plexi paikattu, jää on huolettu. Ja kaiken pitäisi olla kohdallaan ottelun toista erää varten. Jokipoikien penkin takana häärii tänään siis vastuuvalmentajana Jouni Varis. Edelleenkin Mikko Haapakoski ei siis ole tuosta taudistaan toipunut vielä valmennuskuntoon, mutta huomenna toivotaan tähän sitten jo Joensuussa ruorista kiinni olisi. Sappolle aloitusvoitto. Niemimaa jättää viivalle Virkille. Virkki syöttää kulmaukseen ja Sappo aloittaa kyllä nyt tämänkin homman aika räväkästi, nimittäin pyörittää kieppaa lähes mielensä mukaan siellä. Ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti on nyt käynnistynyt. Tässä tosiaan mennään siis sillä tavoin, että pelataan tämä ensimmäinen erä ensin loppuun ja sen jälkeen sitten toinen erä lähtee käyntiin saman tien. Ja Jokipojista Mikko Lipsberg tulee kiekon kanssa Sappon alueelle, mutta laukaus päättyy tuonne muikkuverkkoihin ja näin uusi aloitus. Ja se tulee Sappon siniviivalta. Uudenotteluiden tilanteet avausarjan jälkeen ovat sellaiset, että Jukurit johtaa HCK:ta 0-1, pelitat Sporta 0-0 numeroista, Tuto, Hokki, Aates ja Hokki, Tuto, Tuto on siellä 0-1 johdossa ja Leki KK on avausarjan jälkeen tässä tilanteessa 1-1. Ja sitten Jokipojat kaivaa aloituskohdan jälkeen kiekosistelleensä 40 sekuntia jäljellä avauserää, Blomqvist syöttökulmaukseen Nivalle, vaan ja Ruohomaa tulee paikkaamaan, saako kiekosista itsellensä, ei saa, vaan sanottaa Joonas Toivonen, hän syöttää Mikko Nuutiselle ja Sappo lähtee vastaiskuun. Nuutinen ampuu, laukaus lähtee todella kahtaa menee ohitse maalista ja näin pelikatko vihelletään ajassa 19.30 ja seuraava aloitus sitten Jokipoikien vasemmalta tiepisteeltä puolustusalueelta maalivahti Edelmanista katsottuna ja aloitukseen kyyristyy Mikael Ruohomaa ja häntä vastaan sitten pistää aivan uutta nippua savonlinnalaispäävalmentaja Janne Pinkonen, Ville Estrin, siellä oli sitten Ruohomaata vastassa aloituksessa ja Jokipojat ottaa sitä aloitusvoiton. Pikkaisen liian nytkin aika vaarallinen, nimittäin oli tuo Viron Rahkolan peli puolustusalueella. Pikkaisen liian innokkaan takaa ollaan lähdössä tuohon oman maalin edustalle ja sinne välittömästi hyökkäsi sitten Sappon kaverikset puolustaja Rahkolan kippuun ja kiekkoon sinne hakemaan sitten toi summeri. Ensimmäinen erään takana päin nykypäivässä siellä vastaiskun aikaiseksi, kun Sappo ei onnistunut Rahkolalla kiekkoa ottamaan, vaikka kovasti sitä yrittikin. Jos olisi saanut, olisi saanut aivan vuorovarmasti tekopaikan siitä itsellensä. Mutta onneksi Rahkolalla kiekko pysyi maiden lavassa. Hän sai syötettyä ylöspäin ja siitä vielä Ruohomaan kentällinen järjesti maalipaikana. Mutta Jani Kautto otti torjunnan ja nyt vaihdetaan sitten puolia. Ja näin Mikael Edelman luistelee toisen maalin suulle ja Jani Kautto ottaa toisen maalin suulle itsellensä ja toinen erä on valmis käynnistymään saman tien tähän
äsken pelata minuutin jälkeen. Avauserä päättyy siis numeroihin 2-0. Torjunnat saamme avauserästä sitten hetkisen kuluttua, mutta kyllähän niitä Edelmanille tuli aivan hirvittävän paljon niitä torjuntoja. Saan sieltä 15 vähintään täytyy tulla, tai sitten eivät ole tilassa meidät ollenkaan katsoneet samaa peliä kuin minä. Tappo pitää nyt kiekkoa omalla puolustusalueellaan. Ehkä tässä sitten tuosta Summerin soimisesta tuli lisää energiaa Jokipojille psykologisessa mielessä, ja toivotaan, että jalka liikkuisi nyt paremmin siellä kaukalossa kuin ensimmäisen 20 minuuttisen aikana. Ja toiseen erään päästäisiin sitten kutteko paikoillekin, saataisiin ensinnäkin kavennettua tämä homma ja kenties jossain vaiheessa lyötyä sitten tasoihinkin. Jokipäät pitää kiekkoartamalla alueella Puustinen, Heikki Puustinen, Jokipoika ikoni voidaan käyttää tällaista nimitystä jo hänestäkin. Puustinen on edustanut koko uransa Jokipoikia. Yksi kausi Saipassa tosin juniorina, mutta ja pari peliä tietysti alle 20 maajoukkuessa Messiksessä, mutta muuten aina Jokipojat Puustisen joukkue. Paras kausi 2010-2011, jolloin Puustinen teki 18 maalia ja 12 syöttöpistettä. Viime kaudella hän päänsi 13 häkkiä. Tapko pitää kiekkoa ja omalta alueelta lähdetään nousemaan ylöspäin. Koistinen ottaa omalta alueelta kiekon kiinni ja Jokipojat pääsee kahdella yhtä vastaan. Vasta hyökkäys, nyt on paukulla paikka ja on pakko tehdä, mutta ei! Aivan avoin ovi oli paukulla edessä, mutta jostain kummasta kautta onnistui patjansa siinä vielä venyttämään eteen. Pilkoisilta tuli loistava syöttö oikeasta laidassa ja paukulla oli varo ovi auki, mutta ei uppoa. Jostain sen kautta siihen eteen vielä onnistui itsensä hinaamaan ja näin numerot säilyivät 2-0, mutta oli sellainen paikka, että noista pitää yksinkertaisesti tehdä aina maali. Ja jos ei tee, niin sitä voi sitten jossitella vaikka koko loppukauden. Nyt Jokipojat kiekossa kiinni omalla alueella. Kahdella yhtä vastaan pääsi Jokipojat vastaiskun ja sitten pitkä syöttö. Nyt pääsee Kaijomaan yrittämään ja ei mene. Ei mene. Kyllä nyt Jokipojille tarjotaan. Immonen syötti omalta alueelta pitkän kiekon antoi Kaijomaalle. Hän saisi kaikille kaivettua tuosta siniviivalta. Ei mene edes vaihtioksi tuo viritys ja sitten Kaijomaan pääsi nokakkaan kauttua vastaan ja edellisen minuuttiin Jokipojilla kaksi hienoa paikkaa, mutta ei uppoa. Ja torjuntavauserästä ovat kyllä karua kuunneltavaa. Jani Kautto 4 torjuntaa Sappo maalilla ja Mikael Edelman 17 torjuntaa Jokipoikien maalin suulla. Ja se kertoo kyllä kaiken tästä pelistä. Kertoisi kyllä senkin, että Sappo kyllä pommitti ja jatkuvasti laukoi kohti Edelmania, mutta kyllä Sappo pyöritti ja pyöritti peliä ensimmäisessä erässä. Numerot taululla ovat 2-0, kun 2,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Jokipojat Lehikoinen toimittaa kiekon kulmaukseen, sitten vasemmalta laidasta Lipsbergseen. Ja sitten Lipsbergsiltä kiekko karkaa, näin Sappo pääsee vastahyökkäykseen, mutta se katkeaa Jokipoikien siniselle. Siellä on sitten Edgar Stigis ja häneltä kiekko valahtaa alaspäin aina Esa Lehikoiselle saakka. Lehikoinen hakee laastaa nyt oman maalin takaa. Ja rumpuryhmä paukkaa siinä Lexin takana. Lehikoinen täyttä vauhtia menevälle ruohomaalle, tämä löytää Edgar Stigisin. Ikis, ja sitten syöttö taaksepäin Blomqvistille tämän kulmauksesta ruohomaalle. Viiva onnistutaan pitämään kiinni ja nyt pyörii hyökkäys siellä Sappon alueella. Niva kaivaa siitä kiekon itsellensä, Blomqvistille lähtee syöttö, mutta kiekko pomppii aina ruohomaalle saakka kulmaukseen. Ei päässyt Blomqvistille suoraan syötöstä laukaisemaan ruohomaa. Ruohomaa pyörittelee aivan miten tahtoo Sappon ruukkoja, mutta sitten kun hän syöttää eteenpäin, niin nuo syötöt eivät, tai niitä eivät sitten omat puolustajat aina hoksaa hakea sillä tavoin, kun ne on tarkoitettu haittaviksi. Ruohomaa koitti siinä koistiselle, mutta kiekko valahti keskialueelle. Sappo pääsee vastaiskuun. Ja sieltä lähtee P-pisteiden välissä sitten laukaus Pekka Niemimaalta, mutta Edelman torjuu. Kiekko pomppii oikeaan kulmaukseen. Sieltä sitä lähtee hakemaan Taneli Maasalo. Maasalo laukoo maalin edustalle. Edelman torjuu. Kiekko pomppii maalin taakse. Elorinne. Häntä sitoo laitaa vasten Jesse Laaksonen ja sitten taklaus Sapponna vaihtoaitiota vasten. Siinä vedetään Janne Niva kumoon, mutta jäähyä ei kuitenkaan kuulu. 4,5 minuuttia pelatottelun toisessa erässä, numerot taululla ovat 2-0. Mutta kyllä Pauli Jokipojilla paikat. Oli Jesse Paukulla sellainen paikka, että ei mahda tällä kaudella enää toista vastaavaa tulla.
mutta ei tehnyt maalia siitä. Vilkosin syöttö oli hyvä, kahdella yhtä vastaan herras kaksat karkomatkalla. Nyt tulee sitten uutiselta laukaus, eikä tulekaan vastaan syöttö Toivaselle sinne kuumaukseen. Ja Toivonen löytää viivalta seuraavan ampuja, hän on Antti Virkki, mutta Virkki ampuu suoraan painotto Karvista, jonka takamuksesta kiekko kimpoaa keskialueelle. Jokipojat tulee, Manninen, Karvinen, Koustinen. Mutta sitten Nuuteen kaivaa kitkosta, ajajai, kun lähtee tarkka kutin uutiselta, ja se suuttaa painostaa muutaman senttimetrin ohi, se vasemmasta tolpasta tulee tuolta pimeästä kulmasta. Ihan ei mene maaliin saakka, mutta siinä Nuutinen jälleen näytti, miksi hän on joukkueen kultakypärä. Nyt pyörittää tappopeliä. Tappo hyökkäys se pyörii hyvin, ja siinä meinaa päästä Koustinen katkaistua tuon äskeisen syötön läpiajoon, mutta ei kuitenkaan jaksa luistella kiekkoa kiinni, vaan puolustus käy sen hakemassa pois. Ja sitten Tappo tulee. Laukaus lähtee tällä kertaa, ampujana on Teemu Huttu. Kiekko pomppii kulmaukseen, jokin päästää sieltä sen riistetty, jos Ramek on päättäväisenä liikenteessä ja tulee kiekon kanssa Tappon alueelle. Ja kyllä vieläkin harmittaa tuo äskeinen paikka. Oli nimittäin sellainen tilanne, että jos siihen olisi pysäytetty tämä peli ja pysäytyskuva otettu ja kysytty, otettu valokuva siitä ja kysytty, että kuinka monta kertaa säränsä pelaaja tekee maalin tällaisesta paikasta, niin kaikki olisivat vastanneet 98, 99 tai täydet 100, mutta valitettavasti siinä ei onnistuttu, mutta paikka oli hyvä. Ehkä sellaisia siunaantuu vielä lisääkin tässä ja pakkohan tässä nyt on maaleja mättää. Jos mietitään pisteitä taistella ja kyllä jokin päästä sitä viimotossa nyt yrittääkin. Raneet tulee kiekon kanssa kulmaukseen ja paukku on siellä. Paukolle jää varmasti nälkää tuossa äskeisessä tilanteessa ja hän haluaa maalin maalipakkuttaa. Vilkois ampuu ja sitten torjuu puolestaan kautta. Kiekko pomppii kulmaukseen. Ramek. Tappo purkaa pitkänä kiekkona aina Jokipoikien alueelle saakka ja näin ollen ajassa 26.15. Kiekko sitten seuraavaksi tuodaan Tappon alueelle. Nyt alkaa olla Jokipoikin pelissä vähän uudenlaista ilmettä. Kyllä tässä on aivan eri lailla päästy tilanteisiin mukaan kuin mitä avauserässä. Mutta maalit, ne puuttuvat kuitenkin vielä. Tappolle ei ole vielä jäähyäkään vihelletty missään tilanteessa. Eli toistaiseksi homman nimi on se, että Jokipojat on kärsinyt 2 minuutin rannaistusta ja toisesta niistä Tappo teki maalin. Ja nyt Tappo meinaa päästä keskeltä läpi ajoon, mutta onneksi siinä Esa Lehikoinen haistaa tuon tilanteen hienosti. Ja näin sinä sitten Etuville Arkiomaan päästä pahan tekoon. Jokipäät itse asiassa tulee saman tien vasta iskuun Lahikoisen hyvästä syötöstä. Sieltä löytyy Kaijomaan maalin takaa. Lipsberg soisi vieressä. Kaijomaan aloittelee kulmaukseen, hakee viivalta digittää keskelle. Ja etsii Lipsbergsiä, mutta ei mene perille, vaan Tappo katkaisee tämän homman Niemimaa. Niin maa roiskaisee pitkän kiekon sinne kulmaukseen. No ei se pitkä kiekko ollut sellaisesta, ei tietenkään voitu viheltää, kun tuli tuosta keskialueen puolelta. Ja näin jokin pois hakee kiekon omalta alueelta. Digis. Lehikoinen. Ja syötä takaisin Digikselle sinne maalin taakse. Digis. Sitten pitkällä löytää Juusa Kaijomaan, hän pääsee yksin läpi. Nyt on tehtävä, mutta ei mene. Ai että sentää. 3. kertaa jokin poikien pelaaja on nokakkain. Tappon maalivahdin kanssa, mutta Jani Kautto ottaa torjunnan siitä ja kyllä se harmittaa Kaijomaatakin. Oli hieno syöttö ja jälleen kerran vapautettiin Jokipoikien pelaaja läpi ajoa, mutta ei se hukkoa. Ei sitten millään. Kyllä siellä on nyt sellainen muuri Tappon maalilla tällä hetkellä, että voi sentään. Edelliseen 4-5 minuuttiin on mahtunut 3 tilannetta, joista periaatteessa pitäisi maali tehdä. Nyt tulee sitten Tappo. Ja sieltä tulee Arkio, ei vaan siellä Maasalo vauhdissa ja laukoo, mutta Eidona sentään tämän torjuu ja hyvin torjuu. Kiina Jokipäin vastaiskuun. Ruohomaa ampuu, kautta torjuu, kas kummaa. Kiekko pomppii kulmaukseen, Ruohomaa pitää sitä siellä. Ruohomaa hakee nyt ovelalla syötöllä takapäin elorinnettä, mutta kiekko ei hänelle saakka tietää löydä, kunnes Tappo purkukiekosta löytää. Sitten maalin taakse mennään seuraavaksi Nivaa Ruohomaa. Kaijomaa. Olisin kyllä äskeisestä voinut sen maalin tehdä ja sitähän tietysti viimatosti yrittikin, mutta kun siellä nyt on, siellä on sellainen maalivahti Tappolla nyt tällä hetkellä maalin edustalla Jani Kautta, joka näyttää ottavan kaikki mahdolliset viritykset ja yritykset kiinni, mitä tahansa sitten kokeillaankin, niin Kautta kyllä poimii ne. Poimit on äskeisenkin kuin marjat. Nyt tulee viivalta laukaus, vaarallinen tuleekin, mutta Edelman torjuu Nivaa. Yrittää syöttää Blomqvistille, mutta ei mene perille saakka ja sehän menee pitkäksi kiekoksi saakka. Ajassa 28.04 kiekko tuodaan sitten Jokipoikien alueelle. Ja 2-0 ovat numerot taululla. Tappo isäntäjoukkue johtaa tätä kamppailua ja on tiukasti 3 pisteessä kiinni, mutta eihän ottelu ole vielä puolivälissäkään. Mitä tahansa ehtii vielä tapahtua. Mutta Jokipoikien pitäisi nyt paikoista laittaa vain sisään. Siitä ei pääse enää kyllä ottamaan, etteikö paikkoja tulisi. Kyllä niitä on ollut ja on ollut sellaisia
paikkoja, joita joissain peleissä ei tule koko ottelun aikana. Niitä on saatu 3 kertaa nyt, että ollaan päästy nokakkaan vastustajan maalivahtia vastaan niin, että ollaan ohitettu kaverin puolustaja, että, mutta maalia ei ole tehty. Lehikoinen laukoo, kiekko pomppii puolustuksesta kulmaukseen, sieltä sen käy hakemassa Ruohomaa, Ruohomaa jättää Lehikoiselle. Lehikoinen ja Ruohomaa, kavereilta löytyy siis liikakokemusta kummaltakin ihan yllikyllin. Lehikoinen laittaa vasempaan laitaan, Ruohomaa on mennyt nyt sinne. Sitten viivaa ei ole sitä pitämään kiinni, vaan Digit joutuu peruuttamaan omalle alueelle kiekkoa hakeakseen. Digit syöttö Lehikoiselle. Lehikoinen viime kaudella 4 maalia, 18 syöttöpistettä, oli 71 paras pistemies puolustajana koko Nessissä. Hän aloitti Jokipoikissa myöskin toisessa kaudella, mutta siirtyy yhtä Lukkoon. Liigassa löytyy yhteensä 23 peliä ja lisäksi 2 kautta sekin pääsarjassa BK Mladen Boleslavista sellaisessa joukkueessa. Pelasi Jokipoikissa kaudella 2005-2006 ja sieltä sitten siirtyy tuonne Lukkoon. 1 maalin on liigapeleissä Lehikoinen onnistunut mälläämään. Ja 2 maalia löytyy tällä kaudelta tehtynä Esa Lehikoiselta. Ja sitten tämä tekninen aikalisä tähän paikkaan, kun toinen erä on puolesta rasittain. Ja sitten tuodaan kiekko seuraavaan aloitukseen ja jotkin pojat ottaa kaukaloon neloskentällisen. Eikö vain otakin, koska kyllähän siellä Manninen ja Karvinen ainakin näyttävät olevan. Ja onhan siellä Puustinenkin. Ja Tappon sinipiivalta aloitetaan. Mukana menossa myöskin Aleksi Elorinne ja Matti Koistinen. Puustinen kaivaa sinipiivalta kiekon. Puustinen rännin kautta avaa maalin taakse. Ja siellä on sitten vastassa Joona Manninen hakee kiekkoa. Ja sitten tulee Karviselta sellainen avoja pommi, josta ei kyllä mitään muuta voida viheltää kuin jäähy. Päähän kohdistunut taklaus. Valitettavasti aivan liian kovalla vauhdilla Karvinen tuli sieltä ja ajassa 29.20 Karvinen vihelletään istunnolle. Ja Sakko pääsee 3. kertaa ylivoimalle tämän ottelun aikana. Karvinen, joka taitaa olla Jokipoikien jäähyherkin pelaaja tällä kaudella. Ja nyt siellä käydään sitten vielä pientä keskustelua tuosta äskeisestä tilanteesta. Mutta ei siinä mikään auta, Karvinen on istunnolle laitettu ja kyllä se oli ihan aiheellinen. Aivan liian lujalla vauhdilla Karvinen tuli tuohon tilanteeseen. Tuli vähän niin kuin kevyen liikenteen taudella. Oltaisiin oltu, mutta valtia oli kuin moottoritiellä ja näin ollen. Päähän kohdistunut taklaus ja Karvinen siitä 2 minuutin istunnolle. Karvisella on rangaistusminuutteja nyt 78 tälle kaudelle. Ja se on ulosajo. Se on ulosajo. Se on ulosajo 5+20. Karvinen saa sitä pelirangaistuksen itsellensä ja ei tule siis huomenna olemaan Jokipoikien rivistössä tutua vastaan, ei pääsee Sakkoa 5 minuutin ylivoimalle tästä tilanteesta. Päähän kohdistunut taklaus 5+20 on tuomio ja näin ollen Karvisen tämän kauden rangaistusminuutit nousevat jo päälle 101. Siinä on Karvisen jäähymäärä yhteensä tältä kaudelta. Ja johtaa siis Jokipoikien jäähypörssiin. 29.27 pelikellossa ja nyt sitten Sakko pääsee 5 minuutin ylivoimalle. Ja se pitäisi kyllä kestää. Ja Kaijumaa yhdessä Pietsaasin kanssa yrittävätkin 2-1 vastaan. Nyt jo alivoimalla tulee ja Kaijumaa jättää siihen Pietsaasille ja teet on poika maali, mutta ei. Se puolustusväline nyt tulee sitten puolestaan 2-2 vastaan. Mikko Nuutinen hyökkäykseen yhdessä Mika Suovilan kanssa ja sitten seuraava yritys Kaijumaalta. Mutta nyt on Sakkon puolustus paremmin hereillä tässä tilanteessa. Mutta kyllä tavallaan näitä paikkoja avautuu näköjään läpi ajoihin. Ja vastaajille Sakkon puolustus on vähän liian innokkaasti yrittänyt hyökätä näissä tilanteissa. Sillä haluavat muukin päästä maalimakkuun kuin vaan Vehmaren ja Nuutinen. Ja tuossakin 2-1 vastaan, kun alivoimalla jokin myös pääsee tulemaan, niin kyllä se kieli ennen kaikkea siitä, että kun 4 tilannetta tällä lailla tulee muutaman minuutin sisään, niin ei siellä puolustuksessa kyllä Sakkon osalta
kaikkia tehdä oikein. Ja jos tällaisia väyliä avautuu jatkossakin, niin kyllä siitä taitavat jo kipoika hyökkäät jossain vaiheessa, kun he maalit tekevät. Tampan ylivoima pyörii, mutta Mikael Ruohomaa purkaa tyylikkäästi. Ja nyt olisi Paulissa Immonen, niin hän pääsisi ovelasti tuosta läpi ajoa, mutta sen verran kuitenkin hidastaa. Tai sen verran kuitenkin alkaa painaa jo jalkaa, kun Immonenkin on ollut puolitoista minuuttia kohta tuolla kaupalla kun putkeen. Niin ei sentään onnistunut kiekkoa sitten riittävän, nyt pääsee Sakko sitten enää pakkopeliä pyörittämään. Laukaus lähtee viivalta, Edona torjuu kiekkopunktiin kulmaukseen. Ja siellä odottaa sitten Huttu syöttöä vasemmassa laidassa. Tuleeko sellaista? Ei tule, vaan viivalta lähtee laukaus ja sen ottaa Mikael Edelman. Ja laukojana oli siniviivalta Teemu Suhonen. Kalpa kasvatti, joka pelaa jo neljättä kautta Sakossa, kolmatta kautta putkeen. Viime kaudella 5 maalia, tällä kaudella 7 maalia Suhosella tehtynä. 30:53 on pelikellossa, 3,5 minuuttia vielä tuota Karvisen 5 minuuttista istuttavana. Ja Jokipojat yhden miehen alivoimalla, eli neljällä pelaajalla koittaa sitten tuota Sakon ylivoimaa tässä murtaa. Tai kestää sen, pikemminkin näin päin voidaan sanoa, nyt siihen vaaditaan sen aloitukseen Huovila. Häntä vastassa Jokipojilta Joona Manninen, Lehikoinen, Manninen, Edgar Stigis ja Heikki Puustinen vielä ovat Jokipoikien alivoiman nelikkona. Jännä sitten nähdä, että mitä tapahtuu peluutuksessa, kun Karvinen ei ole enää tuolla neloskentässä noita taklauksia jakelemassa ja karvaamassa, kenet ne laitetaan pelaamaan Mannisen ja Puustisen kanssa vai tiivistetäänkö peluutusta sitten muutenkin. Kyllä tämä ketju on ollut Jokipojille aika tärkeä tässä viime aikoina, se tekee sitä omaa työtään vahvasti ja pelaa pois vastustajien ykköskentällisiä. Sieltä löytyy fyysisyyttä kyllä hyvällä tavalla ja Karvinen Varttinen on ottanut siinä roolia. Nyt otti sitten vähän, täytyy sanoa, että vähän turhankin voimakkaasti. Kyllä tuosta nimittäin jäähy kuuluu ja antaa, sitä mieltä minä olen. Ja 5+20 ei sitä nyt oikeusmurhana voida pitää, sen verran kova oli vauhti valitettavasti Karvisella tuossa tilanteessa. Ja näin sitten hän joutui suihkuun, päähän kohdistunut taklaus oli rangaistuksen syy. Nyt tulee Sakko ylivoimalla. Ja tuo kiekko on Jokipoikien alueelle. Hyvin ollaan kyllä kestetty, eikä Sakko ole tässä oikein mitään aikaisemmin saanut. Pari kutia on lähtenyt kohti Edelmania, mutta hyvin ne on kestetty. Ja numerot taululla käyvät 8-0. 7,5 minuuttia jäljellä ottelun toista erää. Ja nyt se alkaa vaatia jo aikamoista urotekoa, jos täältä 3 pisteen voittoa vielä voitaisiin nousta. Nimittäin ottelu on voittanut puoliväliin. Ja 2-0 on siis Jokipojat Talvisalossa tappiolla. Mutta täytyy muistaa sellainen juttu, että Jokipojat on voittanut 9 perättäistä kohtaamista näiltä kahdelta joukkueelta. Ja nyt haetaan siis jo 10 perättäistä ja Ruohomaa lähtee tulemaan vasemmalta, mutta Sakko puolustus ja Pekka Niemimaa sekä Iiro Vehmanen pitävät hänet kurissa. Sitten ollaan siellä maalin takana ja sieltä käy Ruohomaa muuten hakemassa kiekon itselleen, että kylläpä hän on vaurikas ja liukas liikkeessä. Hyvä syöttö siihen viivalle Immoselle ja tiedättekö mitä, Jokipojat pyörittää peliä 4-5 vastaan tällä hetkellä. 6,5 minuuttia jäljellä ottelu toista erää ja on niin kuin ylivoimalla pelattaisiin, vaikka ollaan yhden ukon alivoimalla. Mitähän siellä Sakkoleirissä tällä hetkellä nyt oikein mietitään, nimittäin heidän ylivoimansa ei millään tavalla ota nyt kulkeakseen ja siellä jää Ruohomaalle todella paljon tilaa tällä hetkellä pyöriä kaukalossa ja oikeastaan tehdä ihan mitä tahtoo. No nyt sitten Maasalo vaivaa kiekko kulmauksessa. Maasalo pitää kiekkoa. Syöttö siihen viereen. Niemimaa menee maalin edustalle tekemään maskia. Sekunnit kuluvat umpeen. Vielä on kuitenkin vajaa minuutti. Jäljellä ylivoimaa ja nyt tulee Eko Vaatilainen maalin edustalla, mutta Niemimaa saako siitä survottua verkonvedokolle? Ei. Ei saa. Edelman torjuu ja sitten siellä jo hanskakädet heiluvat ja ne heiluvat vielä maan Jokipoikien puolustuksessa ja Sappon hyökkäyksessä. Otetaanpa pieni paini. Matti siellä vastaan Taneli Maasalo ja sitten Miro Rahkola on häntä vastaan siellä heilumassa. Ja on niin kuin olympianyrkkeilymatsia seuraisiin, mutta nyt sitten kaverukset erotetaan toisistaan. Eikä siitä mitään väkivaltaisuusjäähyä varmastikaan vihelletä, vaikka luuvitoiset heiluivatkin ilmassa. No, pientä tuollaista nahistelua poikaa kesken se sallittakoon.
tilanne oli siis, että Maanin edustalla oli kova hässäkkä, josta Pekka Niemimaa yritti survoa kiekkoa Edelmanin selän taakse ja kolmatta kertaa ohittaa hänet, siirtää Tapparan ylivoimalle jo 3-0 johtoon, mutta Edelman kappasi sitä kiekon itsellensä ja tuon jälkeen vielä nokkapokka jatkui. Ja alivoimaa siis jokin päästä joutuu vielä 42 sekuntia pelaamaan, mutta hyvin on kyllä kestetty tämä 5 minuutin ylivoima. Ainakin toistaiseksi se toivottavasti kestetään loppuun saakka. Irkki Toivaselle. Toivonen pitää kiekkoa sitten kulmaukseen, syöttö lähtee. Toivonen takaisin. Kiekko antaa kiinni, jättää siihen viivalle sitten Toivonen uudestaan. Maalin edustalle luuttelee Eksaksikis. Ja sitten Nuutiselta kiekko karkaa, mutta ketään Jokipoikien pelaajaa ei siinä vastassa ole. Ja näin ollen Nuutinen pääsee kiekko kanssa itse peruuttamaan sinne omalle alueelle. Pitkä syöttö lähtee vasemmalle, mutta Virkiltä kiekko karkaa. Ja sitten Jokipojat Eksaksikis purkaa. Ja jos Raijomaa lähtee karvaamaan syvälle Sappon alueelle. Nuutinen lähtee vielä kerran. 3-3 vastaan tulee Natko hyökkäykseen. Jokipäivä täysin lukuinen. Ja nyt pääsee Jesse Palkku kaukaloon. Hän oli kärsimässä tuolta Parvisen rangaistusta. Sitten Sappo saa kiekko toimitettua sinne. Maalin edustalle nyt olisi Paukulla jälleen paikka, jossa luistelee vaan vauhdikkaasti. Ja sitten oikealta tulee tietoa. Ja nyt pojat, nyt tehkää se maali, mutta ei! Ei vieläkään! Ja jälleen oli sama taksikko asialla, Pientaas ja Paukku. Mutta ei! Paukulta tulee tällä kertaa syöttö Pientaakselle, mutta hän ei pääse sitä suoraan jatkamaan. Jättää kyllä kiekon uudestaan Paukulle, mutta hän ei siitä sitten enää pystynyt laukomaan. Hyvä oli yritys ja viritys. Kahdella yhtä vastaan tulivat herrat uudestaan, niin kuin tuossa noin 10 minuuttia sittenkin, mutta ei uppoa. Ja viivalla Jarkko Immonen kiekossa kiinni. Immonen ja Puustinen, jolta löytyy siis yhteensä mestispelejä Jokipojissa jo noin 700 kappaletta. Aikamoinen kaksikko. Miro Rahkola kiekossa kiinni kulmauksessa, jättää siihen Blomqvistille ja kyllä tässä nyt täytyy sanoa, että ote on kääntymässä tässä pelissä ja se on kääntymässä Jokipojille. 4.42 pelaamatta ottelu toista erää ja Sappola painaa ja johtaa tätä ottelua 2-0, mutta jos tähän malliin jatketaan, niin pakko niitä maaleja on kohta tulla. Ei voi kauttakaan ihan kaikkea ottaa kiinni. Jos koko ajan päästään läpi ajoihin kahdella yhtä vastaan hyökkäyksiin ja muuten vain nokakkaan maalivahtia vastaan, niin ei mikään maalivahti määränsä enempää sellaista kestä. Ja kyllä tuolla Sappon puolustus saa erätauolla katsoa peiliin, vaikka sinne ei yhtään maalia uppoaisiakaan, niin aivan varmasti Sappon maalivahti Janne Sinkkonen tulee naamasinisenä heille huutamaan, että pojat, muutama kirosana siihen perään, tällä tavalla ei puolusteta. Mutta sehän vaan Jokipojille sopisi, nimittäin kyllä tässä maaleja täytyy tehdä, jos mietitään pisteestä kamppailla. 4:20 jäljellä ottelun toista erää, numerotaulua 2-0 kamppailussa Sappo Jokipojat. Kuin ihmeen kaupalla Sappo on onnistunut välttämään takaisku maaleilta, mutta siinä alkaa olla jo sellaista tilastollistakin mahdottomuutta. Nimittäin 4 kertaa ollaan päästy nokakkaan maalivahtia vastaan, aina kautta on ne poiminut ne marjat. Tässä nyt tehdään ihan turhaan kautossa sankaria, kyllä kohta pitäisi maalejakin onnistua mättämään. Ja Virkki kiekossa kiinni oman maalin takana, Sappo rauhoittaa nyt siellä peliä. Ja tämä Sappon alakerta, se on ohut, se on sanottava siitä. Siellä on Iiro Vehmanen ja Anssi Virkki, he ovat hyviä pelimiehiä, samoin Santeri Lukkaa, mutta sitten kolmikko Ilari Metsola, Iiro Suliin, Jori Pakkanen. He ovat aika kokemattomia tällä tasolla kuitenkin. Ja kyllä siinä on sellainen juttu, että jos Jokipojat onnistuu tuolta puolustusta vain pelaamaan pihalle näistä tilanteista, niin kyllä tässä paikkoja varmasti vielä siunaantuu ja jossain vaiheessa niistä on pakko tehdä. Tämä ottelu on voitettavissa. Se on ihan ehdottoman varmaa, mutta ehkä pitää niitä maaleja tehdä. Elorinne jatkaa Nivalle. Ruohomaan tulee vasemmalta. Blomqvist taklaa laitaa vasten. Kiekko oikeaan kulmaukseen. Rahkola pitää viivan kiinni. Laukaus lähtee. Kiekko pomppii. Se pomppii kuin pingispallo vasempaan kulmaukseen. Ruohomaa sieltä saa hakemaan. Ruohomaa ottaa nyt tuota isänän roolia Jokipojista. Siellä pyörittelee Sappon alakertaa jatkuvasti alivoimalla nurin. Ja sitten syöttöä Ruohomaalta Immoselle. Hän laukoo, kautta torjuu. Kiekko jää pelattavaksi, mutta kautta nappaa se siitä vielä kuitenkin. Ja 36-47 kauton torjunnan jälkeinen aloitus. Ja kiekko tuodaan sitten hänestä kautta vasemmalle pisteelle. Tuo 18 henkilöä on katsomassa tätä kamppailua. Täällä on hyvä tunnelma. Täällä on paljon väkeä savonlinnalaispeliin. Jos Sapponottelussa päästään yli 1000 katsoja, niin se on aina hyvin. Ja kun tämä on tällainen halli, jossa katsoma on ainoastaan toisella seinottalla, niin tunnelmakin pysyy sitten 1000 katsojalla kyllä kunnossa. Ja
Sakkohan on sellainen joukko, joka on karsinut jopa SM-liigapaikasta vuonna 1995 Ilvestä vastaan. Ne olivat kovia pelejä ja silloin halli oli tupaten täynnä ja kuulemma noissa kattorakenteissakin istui silloin ihmisiä pelejä katsomassa. Jokipojatta. Kiekossa kiinni keskialueella. Sitten Sakko onnistuu katkaisemaan ja kiekko takaisin Jokipojan maalin taakse. Sieltä Rahkola Lundqvistille, tämä löytää Ruohomaa ja Ruohomaa menee siinä. Ohittaa Sakkon puolustajia kuin poijuja. Yksi kerrallaan ja nyt Lundqvist, nyt tehkää, mutta ei. Maalin edustalla oli hätäkkää. Ruohomaa laukoo. Päin heittää syvää Santeri Lukkaa. Viiva pidetään kiinni, ei myös pidetäkään, vaan Sakko onnistuu siitä purkamaan. Lehikonen käy hakemassa omalta alueelta kiekon. On tämä taitava tämä Ruohomaa. Hän johtaa Mestiksen pistepörssiä 4 pisteen turvin ennen Sportin Lassi Kokkalaa. Enkä kyllä yhtään ihmettele, kun tänäänkin katsoo tuota kaverin touhua. Hän pelaa kyllä eri sarjassa kuin muuta. Hän on todella hyvä. Kaikki edellytykset varmasti nousi tulevina vuosina liigassakin tuolle tasolle. Mutta se vaatii sitten vielä tietysti jollain osa-alueella kehittymistä, vaikka Mestiksessä dominoisikin pelejä, niin ei se saa tarkoita, että liigassa siihen välttämättä pystyttäisiin, mutta kyllä on kaikki pelimiehen ainekset Ruohomaassa olemassa. Hänet tunnetaan myös vielä KV Datsjuk. Alastarolla on syntynyt Ruohomaa. Hän on ässä kasvatti, kuten aika moni Sapponkin pelaaja, eli sitä kautta tuntevat varmasti monet heistä toisensa. Pelasi sitten Lavian Lujassa ja KV:ssa Suomi-sarjaa, mutta vuonna 2010-2011 hän nousi Mestisrosteriin Lekissä, pelasi 7 peliä. Siitä sitten rajautille Jokipoikiin. Aloitti syksyllä 2011 vähän vaisusti, mutta paransi otteessaan todella paljon ja raivasi lopulta tiensä Jypin SM-liigaseuraa. Nyt lähtee viivalta laukaus Sakkon pelaajalta, Edelman torjuu sen kiekkopomppiin kulmaukseen ja Jesse Laaksonen siltä saa hakemaan. Ja Jypistä viime kauden jälkeen sitten Ruohomaa tuli takaisin Joensuuhun kehittymään ja on kyllä tällä kaudella mennytkin ison harppauksen eteenpäin. Ja nyt tulee hyvä syöttäjä maali! Jokipojat paventaa ajassa 38-25! Komea tälli, sieltä lähti vasemmalta syöttö ja ampujanahan tästä täytyy olla. Ampujanahan tästä täytyy sitten olla Mick Lippert. Tietäisin syötöstä 38-25 vastaiskusta. Jokipojat onnistuu toisen erän loppuun tekemään sen kauan kaivatun avausmaalin. On peli kellossa, kun Jokipojat kaventaa, vastaiskusta tullaan. Ei vaan se oli Juuso Kaijomaa se maalin laukoja. Mitenkäs minä katsoin, niin se oli Mick Lippert, totta kai on pelaaja, joka syötti sieltä vasemmalta ja Kaijomaalle, joka oli luistellut tuonne oikealle pisteelle ja kohdalla tällillä sitten Kaijomaa teki maalin ja kaventaa ottelun numerot 2-1, kun reilu minuutti vielä toista erää pelaamatta ja tässähän Jokipojat saa hurjasti lisää virtaa. Kyllä Kaijomaalle se soi, nimittäin olihan tuossa paikkoja hänelläkin on aikaisemmin ja Kaijomaa on nyt parantanut kyllä peliään paljon. Teki maalin edellisessä kamppailussa Lekkiä vastaan ja teki maalin tässäkin pelissä. Ja nyt vaan se tasoitusmaali viedään tähän toisen erän loppuun, niin kolmanteen erällä varmasti tulisi sellainen Jokipojat, jota ei Sakko kyllä pystyisi pidättelemään. 45 sekuntia jäljellä, Sakko on kiekko sekin oman maalin takana ja sitten sinne tulee paukku. Ja paukulle myöskin maalipaikkaa, kyllähän nyt kolmannelta kerralta varmasti onnistuisi. Sitten siellä on Manninen ja sitten siellä on Sane, kun palataan tällaisella kolmikolla. Aika jännittävä kokoonpano, kun Karvinen joutui suihkuun. Kiekko pomppii keskialueelle ja sitten joudutaan perustelemaan omalle alueelle. Rahkola, Immonen. Tämä on tullut oikeastaan sellainen, yksi käännekohdista oli tuo 5 minuutin alivoima, jonka Jokipojat tappoi todella hyvin. Eikä siinä yksikään pelaaja saanut edes pätyä. Sane tulee oikealta, Immonen laukoo vasemmalta. Nyt toi sataa jatkuvasti kutia. Ja nyt sekurit alkavat pelastaa Sakkoa nimittäin. Nyt siellä tulee paukuteen hyvä taklauskin ja sitten vain maalin edustalle vielä kiekkoa vielä ehtii. 4 sekuntia jäljellä ja toisen erän loppuun yrittää vielä Sanen maalia, mutta ei! Supi ohite kiekosta juuri kun summeri soi. Ja 2-1 numerot taululla kun lähdetään otteluun toiselle erätauolle ja sitten tullaan reilun vartin kuluttua takaisin tänne Savonlinnaan seuraamaan kuinka käy kolmannessa eurossa. Ja jos kolmannessa erässä jos veikata pitäisi, niin minä väitän, että tässä tulee Jokipojat vielä käräisemään voitoon. Toisessa erässä parannettiin aivan hirvittävästi otteita verrattuna aneemiseen avauserään. Paikkoja sateli ja sitten lopulta Juuso Kaijomaa onnistui hyvästä hyökkäyksestä Lippertsin ja Lehikosen syötöstä maalin tekemään oikeaa laitaa pitkin. Hän sinne kulki P-pisteelle ja ampui ja ohitti Kautor. Numerot taululla ovat 2-1 ja Kaijomaalle tuo maali oli tämän kauden 4.
Kaijo Maale tämän kauden 4. maali ja sen turvin Jokipojatta on enää maalin tappiolla. 2-1. Näissä numeroissa mennään erätauolle. Tullaan takaisin tänne Savonlinnaan noin 15 minuutin kuluttua. Ei muuta kuin kannustus. Hokki Tuto. 2 erää pelattu ja Hokki johtaa 2-1. Ja Leki KK on numeroissa 3-3 kahden erän jälkeen. Eli erittäin tasaisissa merkeissä mennään ihan maalipelejä. Näyttävät, että ne on kaikki olevan. Tänään voi tulla aika paljon tasureitakin illan mestiskierroksella. Toivotaan, että tänään ei tule tasuria, vaan tulee jokin poikien suora voitto 60 pelin myötin jälkeen, ettei tarvitsisi lähteä sitten jatkoajalle taikka voittamaan laukauskilpailuun ratkaisemaan tämän ottelun paremmuutta. Kyllä tuossa toisessa erässä Jokipojat paransi otteitaan huomattavasti ja siinä päästiin jatkuvasti hyville paikoille. Ja kerran sitten onnistuttiinkin Juuse Pajomaa, jos 38-25 kavensi. Ja 2-1 numerot taululle. Tälläsin Mix Lipsbergs ja Esa Lehikoinen siinä ottivat syöttöpisteet itselleen. Lipsbergsille kauden 10 syöttöpiste ja Lehikoiselle puolestaan myöskin kyllä vain, viime kaudella 4-18. Ja torjunnat ottelun toisesta erästä. Jokipojat Mikael Edelman 10 torjuntaa ja Jani Kautulessa maalin suulla 12 torjuntaa. Eli yhteensä torjunnat ovat 27 Edelmanille ja 16 Kautolle. Noidenkin valossa tilanne tasattui toisessa erästä. Ja kyllä se 5 minuutin jäähy, jonka Jokipojat onnistui todella hienosti tappamaan Tappon ylivoimapelin siinä, niin se ratkaisi aika pitkälti tuolta toisen erän menoa ja meininkiä. Siinä kun ei Sappo päässyt 3-0 karkumatkalle, niin ja itse asiassa Jokipojat pelasi erinomaista alivoimapeliä, niin se antoi suuntaviivoja myöskin tulevaan. Varmasti tähän kolmanteen erään Jokipojat saa aivan uudella tavalla energiaa ja uskoa tuosta hienosta alivoimapelistään. Ottelun kolmas erä on pikkuhiljaa pyörtämässä käyntiin. Jokipojilta on sitten siitä sivussa Otto Karvinen, joka ajettiin suihkuun päähän kohdistuneesta taklauksesta. Ottelun puolivälissä suurin piirtein. Peliminuutit olivat 29-20, kun Karvinen hankki 5+20 minuuttisen itselleen päähän kohdistuva taklaus, automaattinen pelirangaistus. Ja näin sitten siellä on ketjytä hieman sokettu. Jokipoikien osalta katsotaanpa, millä tavoin lähdetään pelaamaan nyt tätä ottelun kolmatta erää. Toisen erään lopulla niitä jo vähän siinä pyöriteltiinkin. Manninen ja Ranek pelasivat ainakin yhdestä. Ja nyt sitten siellä ovat Kaukalossa Pietsait, Lipsbergs ja Kaijomaa, jotka ovatkin alun perinkin ykköskenttänä tässä Jokipojilla. Ja heitä vastataan Pekka Niemimaana johdattamana Sakkon ykkönen laajalla Taneli Maasalo ja Jesse Laaksonen. Jokipojat ottaa kiekon keskialueella ja koitetaan viimatusti lähteä tuomaan Sakkon alueelle, mutta Sakko saa tyrkättyä laata nyt Jokipoikien puolustusalueen kulmaukseen. Lipsberg siellä vastassa jatkaa rannin kautta Matti Kostista hakien. Vastaan tulee kuitenkin Sakkon pelaajista Niemimaa, laukoo, korkea laukaus lähtee, Jokipojat purkaa, Jokipojat lähtee tuomaan vasemmalta, Lipsbergs laukoo ja kautta torjuu. Kiekko pomppii kulmaukseen, sieltä sitä hakemaan Sakkon puolustaja Anssi Virkki. Sitten Kaijomaa riittää hänellä kiekon. Kaijomaa on tänään yhden maalin jo tehnyt, yrittää siinä toista, mutta laukaus suuntautuu reilusti ohi maalista. Sitten maalin takaa ovella yritys Ervis Pietraselta, hän hakee Lipsbergsiä. Siinä on varmasti jollakin lailla etua näillä kavereilla, kun ne puhuvat samaa kieltä, eli latviaa, pystyvät tuolla Kaukalossa aivan eri tavalla kommunikoimaan siten, että vastajoukkojen pojat eivät ymmärrä edes vähän alusta, mitä siellä Latvian kaverukset huutelevat toisillensa, ja siitä voi hyvinkin paljon sitten hyötyä joissain tilanteissa olla, kun hyökkäyskuviota sommitellaan. Nyt tulee Sappo kiekon kanssa, mutta Mikko Nuutiselta peliväline riittää, ja se käy kyllä siniviivan puolella, tai siis tuolla keskialueen puolella, eli paitsi jos olisi pitänyt tuo tilanne viheltää, mutta ei vihelletä. Näin Sappo saa pyöritettyä edelleen hyökkäystä siellä Jokipoikien alueella. Kulmauksesta pidetään nyt kiekkoa maalin edustalla Ruohomaa. Ja sitten siellä on Sappon puolustaja Vehmanen odottamassa viivalla. Tuleeko sinne asti koskaan syöttöä? Ei tule. Nuutiselta kiekko karkaa lopullisesti ja keskialueen puolelle. Sitten kiekko on kiinni Sappon Nika Suovila. Huovila jatkaa vasemmalle takaisin Nuutiselle. Nuutinen laukoo ja Edelman torjuu. Nuutinen 14 maalia tällä kaudella.
Kalpan kasvatti, tämä mainittu Huovinen puolestaan Bluesin kasvattaja, espoolaislähtöinen nuorukainen 15 kautta putkeen pelaa Savonlinnan pallokerhossa, viime kaudella teki yhden maalin, tällä kaudella maaleja on Huovilalla jo 4 kappaletta ja he pelaa siis nyt sitten kakkoskentässä, jonka keskellä Joonas Toivonen, Heija Laidot, Mikko Noutinen, Niklas Huovila. Ja nyt on Jokipojilta sitten kaukalossa. Samalla kun Noutinen luistelee vaihtoaition puolelle, niin Ville Enkelinen on Sapkon aloittajana ja Kupastila häntä vastaan kyyristyneenä. Sen verran huonossa kulmauksissa olen, että en tuota nähdä, mutta Joona Manninenhan siellä oli. Ja hän pelaa nyt sitten Heikki Puustisen ja Jesse Paukun kanssa. Eli tällainen vahvasti joensuulaislähtöinen kolmikko siellä on nyt sitten hyökkäyksessä Paukku, Manninen ja Puustinen, josta Manninen keskushyökkääjänä. Manninen jättää alussuoton jälkeen viereen Lehikoiselle. Lehikoinen roiskaisee kiekon Tappon alueelle. Tappon pelaajat eivät kiekkoon aluksi pääse kiinni, mutta lopulta käyvät kulmauksesta hakemassa. Sitten avataan keskialueen puolelle, mutta sen täytyy mennä pitkäksi. Eivät menekään. Pelin annetaan jatkoa, vaikka se valuu aina tuonne Jokipoikin alueelle saakka. Ja jälleen lähtee tuolta digiksestä tuollainen hazardin syöttö oman maalin eteen. Ja kyllä nämä pitää kitkeä pois. Siellä kulmauksessa digiksi pitää kiekkoa. Ja hakee kyllä sinänsä ihan ovelasti Jokipoikin pelaaja toistaiseksi laidalta. Mutta kun se menee aivan suoraan Mikael Edelmanin nenän edestä tuo syöttölinja. Ja jos siihen yksikään Sappon pelaaja joskus pääsee väliin vikkelinen jalkoinen, niin ovat kyllä sitten sellaisessa arvoitetussa maalipaikassa, että ei paremmasta väliä. Eli tuollaisia syöttöjä ei kyllä jatkossa toivoisi digiseltä enää näkevän, mutta niitä on nyt tullut 2 kappaletta jo tässäkin pelissä. Poistinen keskialueella. Poistinen siirtää kiekon Sappon alueelle. Poistinen, sitä jatketaan siihen viivalle seuraavaksi. Ja sitten vedetään Sami Blomqvist rysti nurin ja nyt tulee Sappo jäähy. Nyt tulee ensimmäinen Sappo jäähy. Tulee ajat 42-55, Blomqvist pääsi sinne tekopaikalle. Mutta B-pysteerin kaudelta häneltä vedetään jalat alta, ja näin lähtee sitten miettimään tätä tempuaan jäähyboksiin Teemu Suhonen, ja hänen 2 minuutin rangaistus kampituksessa ajassa 42-55, ja Jokipojat pääsee ylivoimalle. Ja ylivoiman arkkitehtinä Mikael Ruohomaa, ja Janne Niva, Sami Blomqvist, ja sitten siellä on viivalla Jarkko Immonen ja Jakub Ranek neljäntenä hyökkääjänä. Ja nyt Jokipoikien kannattajat alkavat kovasti omiaan huutamaan ja rytmittämään tämän viisikon maalin makuun. Ruohomaa pyörittää kiekkoa kulmauksessa, jättää seuraavaksi viivalle. Blomqvistille laukaus lähtee viivalta. Ja ampujana oli Ramek, Ruohomaa kaivaa kiekon kulmauksesta. Ruohomaa pitää laittaa sitten viivalle uudestaan. Blomqvist takaisin Ruohomaalle. Ruohomaa. Laukoko itse, ei laua, vaan jättää Blomqvistille, tämä ampuu pelaajamuurin läpi, irtokiekko jää siihen maalin edustalle, ja Immonen onnistuu sen siitä pelastamaan takaisin Blomqvistille, ylivoima pyörii, minuutti 20 sekuntia jäljellä, Ruohomaa, Blomqvist ampuu, mutta suoraan päin heittäytyvään uutista, Ruohomaa vieressä olisi nyt sitten Janne Niva, hänelle pelataankin maalin edustalle, ei ole kova tilanne, mutta kautta onnistuu kiekko sinne torjumaan, ne kalvaa sinne pelata alle, eipä se onnistu, kalaa kiekko jää pelattavaksi vielä. Ja sitten maalin edustalla pyöritään, että vaaditaan siellä lukkoa kautta, kun menee muuta, mutta Ruohomaa kaivaa kiekon kulmauksessa ja laukoo itse! Ja maaliin! Ja Ruohomaa! Repii! Niistää! Raataa! Tasoittaa! 2-2! Ajassa 43-57! Komea maali Mikael Ruohomaalta! Siinä oli Jani Kautola kiekko jo hallussa. Mutta sieltä se kaivettiin räpylän alta pois. Ja Mikael Ruohomaa näyttää kyllä jälleen nuo pelimiehen taitonsa ja tasoittaa tämän ottelun ylivoimalla, kun vielä on 16 minuuttia pelaamatta. 2-2 numerot taululla, eikä se tähän jää. Tästä noustaan vielä 2-3 hetken päästä. Ei siinä kautta mitään tuolle maalille mahtanut, kun Mikael Ruohomaan tasoinen pelimies pääsee tuollaisesta paikasta tälläämään, niin aina menee sisään, ihan aina. 2-2 numerot taululla ja Mikael Ruohomaa Mestiksen Pistepörssin kärkinimi tulevaisuuden liigajyrä tekee tämän kauden 15 maalissa. Ja Jokipojat pyörittää peliä aivan uudella ilmeellä ja nyt ollaan vimmatusti sitä voittoa hakemassa. Koistinen ampuu, kiekko pomppii maalin taakse, Kaiomaa, Koistinen, ja sen Sappo onnistuu purkamaan tuohon keskialueen puolelle, kun 15 peliminuuttia on vielä jäljellä.
Ja 2-2. Numerot taululla. Vielä on hyvin aikaa niitä maaleja tehdä lisää. Mikael Ruohomaa johtaa nyt jo 5 tehopisteen turvin Mestiksen pistepörssiä. Ja syöttöpisteitä hänellä on jo 33. Maaleja puolestaan tämän jälkeen 15. Eli 50 tehopisteen raja välkkyy hänellä silmistä. Mutta nyt tulee Sakko vastaan iskuja, että mitä Edelmanin niin tuo kestää, ja hän kestääkin sen. Siinä yrittää Eetu Ville Arkiomaa maalintekoa, mutta Edelmanilta okei, loistava torjunta, ja sitten kiekko Jokipoikien hallintaan jälleen. Kunnes viheletään peli kakkoajassa on 45-27. Tämä Eetu Ville Arkiomaa, hänen isänsä Tero Arkiomaa, pelasi siis Jokipojissa, Joensuun Kiekkopojissa aikoinaan. Yhden kauden ykkösdivisioonaa ja yhden kauden SM-liigaa 80-90-luvun taitteessa, kausina 88-90. Ja hän on yksi niistä kolmesta SM-pelaajista, joka on onnistunut tekemään peräti 6 maalia yhdessä ottelussa. Siitä Arkiomaa ennen kaikkea muistetaan. Ilvestä vastaan tuo 6 maalia hänen toimestaan tapahtui Jokipoikien tai Joensuun Kiekkopoikien näissä kaudella. Mutta nyt tulee Sappo. Tulee Kiekko kanssa vaarallisesti Jokipoikien alueelle ja siellä on Jarkko Immonen kulmauksessa helteessä, mutta onnistuu kuitenkin sieltä repimään pelivälineen itselleen. Jättää siihen viereen Heikki Puussiselle ja pitäisi Puussisella purkaa. Ja hän jättääkin se viereen Rahkolalle ja sitten Jesse Paukulle. Paukku löytää Mannisen. Manninen lähtee tulemaan vauhdikkaasti ja sitten Paukulle taaksepäin syöttö. Puussinen mukana menossa, kaivaa kiekon kulmauksesta. Paukku. Se pelataan viivalle, lähteekö sieltä laukaus. Lähtee. Pikkusen oikeassa tolpasta ja Jokipoikien myllyä saa jälleen pyörimään. Manninen kulmauksessa kiekosta kiinni. Manninen pitää kiekkoa, jättää viivalle. Aleksi Elorinne Blomqvist maalin kulmassa, kulmalla. Ja sitten Paukku luistelee vaihtoaitioon. Nyt pitäisi pitää jo vauhtia, nimittäin sieltä on Sappo tulossa vastaiskuun. Ja Nuutinen tulee vasemmalta, tyytyy varoista katsomaan kiekon Jokipoikien alueelle. Ja tämä alkaa Sappon osalta pikkuhiljaa muistuttaa puolustustaistelua. Edelman vedetään sprintit siellä maalin nurkalla, mutta siitä ei jäähyä kuulu. Jokipoikien lähtee tulemaan ja sitten Raimas Vilkoitse yrittää siinä omaa ratkaisua. Paukoo, mutta kautta torjuu kiekko jää pelattavaksi. Sappo onnistuu se siitä nappaamaan, mutta siitä pitää viivästi kiinni. Lehikoinen laukoo, kautta torjuu. Ja kyllä nyt Kyllä kauttoa koetellaan. Hän on tässä aika monta hienoa torjuntaa jo ottanut ja pitänyt joukkuetta vaikeina aikoina pystyssä. Ja pitänyt huolen siitä, että Sappo tässä kyllä taistelee vielä pisteistä, mutta voi olla, että loppuun saakka ei hänkään kestä. 2-2 numerot taululla ajassa 47-08. Ja Mikael Ruohomaan tasoitusmaalilla siis näihin numeroihin päästiin tuossa muutama minuutti sitten. Ja ylivoimamaalistahan siinä oli kysymys Jokipoikien kauden 82. ylivoimamaali. Blomqvist laukoo kiekkoja pelattavaksi maalin eteen. Ja kyllä nyt tässä Jokipoikien hyökkääjät saavat hääriä aivan mielensä mukaan siellä Sappon alueella. Puolustus on unessa sinipaidoilta. Sinipaitainen kotijoukkue ja Metsola tyytyy vain purkamaan kiekon sitten Jokipoikien alueelle. Ei tässä Sappo enää kyllä kovinkaan hanakasti edes yritä lähteä hyökkäyksiin. Jalka painaa pojilla suliin. Jättää sinne ylöspäin, löytää nyt Arkiomaan sieltä. Eetu Ville Arkiomaan tulee kiekon kanssa Jokipoikien laatikkoon kulmauksessa. Jättää taaksepäin. Arkiomaan luistelee itse laukauspaikalle, mutta ei pääse sitä vetämään suoraan. Sitten kovia taklauksia jaetaan. Tällä kentällä tuntuu riittävän nyt vauhtia. Nyt lähtee viivalta laukaus. Onko Virkki ampujana? On. Jokipoikien pääsee vasta iskuun. 3-2 vastaan tullaan. Syöttö kulmaukseen, Ranekia etsii sinne Lippert, mutta Sanoi kuistelee jo vaihtoaitiona. Sulin lähtee hakemaan sieltä sitten kiekkoa maalin takaa. Iiron Suliin, hänkin tässä kasvatti. Kuten tänne tulee todetuksikin, syöttö Hutulle. Huttu lähtee tulemaan keskeltä, Huttu, häneltä kiekko riistetään pois, Lippert avaa ylöspäin, ja menee aina Sappo siniviivalle saakka, ja sieltä kiekon käy hakemassa itselleen, että Santeri Lukka. Lukka, jota Kaijomaa taklaa rajusti keskellä jäätä. Ottelusalta kiekko ei kuitenkaan minnekään karkaa. Hän saa soitettua ylöspäin ja Sappo tulee kiekon kanssa Jokipoikien alueelle. Tulee väkisin
mutta sitten kiekko otetaan heiltä pois. Siniviiva onnistutaan kuitenkin pitämään kotijoukkueen toimesta vielä kiinni ja sieltä lähtee laukauskin, mutta sen pitää Hermanilla mitään vaikeuksia torjua. Ja näin kiekko pomppii aina Sakkonen luulle saakki ja sieltä pelivälineen käy itselleen hakemassa lopulta Santeri Lukka. Syöttää Vehmaselle. Vehmanen ottelun avausmaalin tekijä. Vehmanen löytää nyt keskialueelta Eskelisen. Tämä tulee rautetta laitaa pitkin laukoo. Ja laukoo tuonne yläilmoihin ja aina päätyverkkoon saakka. 10-57 pelaamatta ottelun kolmatta erää numerotaululla ovat Sakko Jykipöt ottelussa 2-2. Ja tällä hetkellä ovat yhtä vaille kaikki muutkin merkitysottelut tasatilanteessa. Hoseiko Jukurit 1-1, Pelitotsport 1-1, Legi KK 3-3, Hokki Tuto, siellä kotijoukkue johtaa 2-1 ja Tutohan matkaa huomenna sitten Joensuuhun. Tutohan matkaa huomenna sitten Joensuuhun kello 17 Mehtimäellä luvassa kamppailu näiden kahden joukkueen välillä. Ja Tuto on tällä hetkellä sarja kakkosena, eli varmasti jännittävä maailmanpaisto huomenna luvassa. 10.57 vielä aikaa ja 2-2 taululla. Jakub Šramek ja Jarkko Immonen ottivat syöttöpisteet tuohon Jokipoikien tasoitusmaaliin. Šramek, tsekkipoika, jolla 11 syöttöpiste tälle kaudelle. Hän on vuonna 1993 syntynyt nuorukainen ja viime kaudella pelasi HC Litvinovin juniorijoukkueessa tsekeissä. Teki siellä 15 maalia, tällä kaudella 11 maalia Mestiksessä. Ja hyvä lukema, varsinkin kun ottaa huomioon, että likikään kaikkia pelejä Šramek ei pienten loukkaantumisen takia ole päässyt pelaamaan. Nuutinen, syöttö oikealle, laukaus lähtee, kiekko pomppii kulmaukseen, Nuutinen käy sieltä hakemassa uudestaan, Nuutinen. Jättää siihen viereensä nyt sitten Huovilalle, Toivonen siellä myöskin mukana hyökkäyksessä, Jokipoista puolestaan Mikael Ruohomaa, tasoitusmaalin tekijä, toivottavasti joukkueen sankari, voittaa kiekkoon kanssa käsiksi ja varmasti hakee siinä nyt sitten paikkaa lähteä vasta hyökkäykseen, mutta viivalta lähtee Antti Virkin, ei vain mennä laukaus, ja tämä laukaus päättyy Edelmanin kopiksi. Ilari Metsola, IFK kasvatti viime kaudella A-junioroiden SM-sarjassa 4 maalia. Tällä kaudella 1 maali Mestiksessä ensimmäistä miesten kautta pelaa tämä Metsola. Ja siellä on näitä nuoria viime kaudella A-junioroiden SM-sarjaa pelaaneita pelaajia Sakkon joukkojen päädällänsä. Ja uusi aloitus, johon kyyristyy nyt sitten Toivonen ja häntä vastaan Joona Manninen. Manninen, Puustinen ja Paukku ovat kaukalossa seuraavaksi. Viivalla Virkki. Jokipäät onnistuu kiekon sieltä itselleen kaivamaan. Ne oikea laitaan pitkin lähtee tulemaan paukku ja vauhdilla tuleekin. Paukku! Maalin edustalta hakee boostista, mutta Sakko puolustus puuttuu peliin. Toivonen kaivaa sieltä kiekon itselleen. Toivonen syöttä vastaan laitaa. Sieltä löytyy Maatalo. Maatalo avaa keskille. Vastassa Jokipojat ja Jarkko Immosen muodossa. Paukku. Paukku Manniselle. Manninen lähtee syöttämään vauhdikkaasti. Siinä häntä koitetaan sitoa, mutta Manninen saa syötettyä hienosti Puustiselle. Puustinen tulee P-pisteen kaarelle. Puustinen leipoo kiekkoa kulmauksessa. Avaa vasempaan laitaan. Puustinen ei saa pidettyä viivaa kiinni. Jokipaikka laittaa uutta hyökkäyskenttää jäälle. Ja ketä sieltä seuraavaksi pannaan sitten kaukaloon. Sieltä laitetaan Lundqvist, Vilkoit. Ja onko siellä heidän kanssaan sitten pelaamassa? Šramek, kyllä. Eli onko tämä nyt sitten tulkittavissa niin, että Nick Lippers ja Elvis Pietais on siirretty 15 minuutin ajalta vilttiin. Vasemmalta lähtee syöttö Sakkolta ja se ei kauhean kaukaa maalistakaan mene. Huttu syöttää oikeaan laitaan ja sitten näytetään. Kun kiekko pomppii tuonne vaihtoehtoinen puolelle, niin näytetään, että Jokipoille tulisi tästä jäähyytä. Ainakin sitä Sakon pelaajat kovasti haluaisivat purku omalta alueelta. Katsotaanpa tuo tilanne nyt loppuun saakka. 50-58. Siitä voi tulla pelin viivyttämisestä rangaistus. Siitä tulee myöskin. 2 minuutin jäähylle lähtee pelin viivyttämisestä. Matti Koistinen istunnolle. Sakko pääsee ylivoimalle. Protestointi auttoi Sakon pelaajien toimesta. Sakko pääsee pelaamaan ylivoimaa, kun 9 minuuttia jäljellä ottelun kolmatta erää. Ja kyllä tämä nyt täytyy tarkasti ottaa tämä homma. Ei parane päästää Sakkoa nyt johtoon ylivoimalla. Tietenkään se toisen erän ylivoimassa ei mitään erityisen vaarallista ollut, mutta se ei sitä tarkoita, etteikö se nyt voisi toimia paremmin. Kyllä siellä varmasti on pukukopissa pidetty palaveria ja puhuttelua erätauolla. Toisen erän toiminnasta. 9
ottelun kolmatta erää. 2-2 numerot taululla, Sakko pelaa ylivoimaa. Ja aloitus Toivonen ja häntä vastassa Jokipojista oli Juuso Kaijomaa. Sitten siellä on myöskin Ruohomaa pelaamassa. Kulmauksessa pyörii nyt kiekko. Ruohomaa koittaa purkaa. Mutta Sakko saa pelivälineen sieltä kaivettua itselleen. Nuutinen on keskellä. Pelataan viivalle Antti Virkki. Ja sitten Maarin edustalle Suhonen. Meillä on Niko Suovila oli kiekossa kiinni tällä kertaa. Huovilalta Nuutiselle, Virkki viivalla. Virkille varmasti jatketaan seuraavaksi myöskin hän minä työmaailmassa. Ja sitten Nuutinen ampuu. Työmaailmassa jäädä vasten, että tänne vai syöttää, mutta sitä ei koskaan kuulu. Ja jokipäät onnistuu purkamaan. Sieltä lähtee sellainen leijapurku, että ei mahda mitään. Sakkon alakerta vaan joutuu hakemaan kiekon omalta alueelta. Jani Kautta jättää siihen viereensä ja sitten tulee tämä Suhonen kaukaloone, jota äsken yritin tarjota maalipaikalle. Mutta nyt on Suhonen jäällä. Suhonen tulee keskeltä. Kokonaan hyökkäyksestä Eskelinen ja Huttu. Eskelinen vasemmalta. Huttu menee keskeltä. Ja siellä painaa myöskin Etuville Arkiomaa. Ja kuka siellä on sitten viimapalaajana? Onko itse Iso Vehmanen? Kyllä vain. Pohjen nelikko koittaa nyt siinä purkukiekkoja aikaiseksi saada. Ja siinä myöskin onnistutaan. Kiekko saadaan pyrkätyksi Sakkon alueelle saakka. Suhonen. Tulee keskeltä syöttö vasemmalle Vehmaselle. Vehmanen rännin kautta avaa nyt Pohjen maalin taakse. Huttu. Utulta syöttö Suhoselle ja sitten maalin edustalle ja Edelman on siellä hätää kärsimässä, mutta onnistuukin siinä syötön itsellensä tappaamaan ja sitten siellä lentää jo äijää sen näköisesti, että tuomaritkin joutuvat hetken pohtimaan, että mitä tässä oikein tapahtuu ja nyt siinä annetaan hieman palautetta Jesse Laaksoselle. Sakkon hyökkääjälle vähän liiallisesta voiman ja vauhdin käytöstä, mutta jäähyä ei kuitenkaan tästä tilanteesta tule vaikka siinä sitten Laaksosen kovan pelin tiimoilta Jokipojilta yksi puolustaja kumoon menikin tuon äskeisen tilanteen tuoksinassa. 30 sekuntia vielä koutsiten jäähyä jäljellä. Tämä pitää kestää loppuun saakka. 7,5 minuuttia on pelin kellossa kolmannen erään osalta pelaamatta. 2-2 numerot taululla. Ja aloituksessa Mikael Ruohomaa, mutta hän häviää aloituksen Nuutista vastaan. Eivan Toivosta vastaan. Toivonen pelaa Nuutiselle, sitten pelataan viivalle Virkki. Ja sitten maalin neuvottelun haetaan Toivosta. Ai! Tulee hieno syöttö sinne vasempaan laitaan, mutta onneksi ei pääse siitä jatkamaan sitten kuitenkaan Sakkon Santeri Lukka, vaikka sinne tarvittiin hänelle vastaavasti avopaikkaa, mutta Lukka oli vähän hidas tuossa tilanteessa. Jos olisi saanut sen syötä käsiinsä, niin siinä olisi ollut hänellä samoin ovi edessä, mutta onneksi kiekko pomppii kulmaukseen asti. Sekunnit tulevat umpeen, ja Jokipojat kestää tämän alivoimaan. Kestää sen, sillä nyt tulee kaukalla myös Matti Koisteen. Viidellä viitavassa jatketaan, mutta kiekko pyörii edelleen Jokipojan alueella. Ja se pitää saada sieltä pois. Viona lähtee Nuutisen laukauksesta suuntaan tuohon itse maalista. Jokipojat käy kiekon hakemassa. Ja sitten laattaa vain kohti keskialuetta, ja sieltä tullaan vauhdikkaasti. Ja sieltä tullaan Matti Koisteen korvista. Koisteen yläkertaan Blomqvistille. Blomqvist ajaa Lukkaa laitaa vasten. Ja Ruohomaa hakee vastuuta, haluaa vastuuta, ottaa vastuuta, tulee kaukoloon ja tulee nyt uusi kiekko lainassa ja sitten purkukiekko lähtee Jarkko Immoselta ja se menee pitkäksi ajassa 53-26. 2-2. 2-2 numerot taululla, Jokipojat Sakko. Tunnelma Talvisalon jäähallissa on käsin kosketeltava. Täällä on menoa ja täällä on meininkiä. Sakko ja Jokipojat pelaavat erittäin energistä, jännittävää, viihdyttävää mestiskamppailua. Ja 6,5 minuutin kuluttua selviää, miten pisteet jaetaan. Saakin selviää se, että mennäänkö jatkoajalle vai ottaako jompikumpi 3 pisteen voiton. Toivomme toki, että Jokipojat ottaisi, mutta vielä pitää yksi maali sen eteen tehdä. Srame komalla alueella taaksepäin Immoselle. Tämä ravaa rännin kautta keskelle ja nyt menee Ruohomaa. Vaudikkaasti ja siitä vain Miksu, anna painaa! Miksu tulee sieltä kulmaukseen kiekon kerran, mutta maalin takana on sitten puolustaja sen verran ovella Niemimaa, joka on alakertaan nyt siirretty, että hän onnistui Ruohomaalta kiekon ottamaan, mutta vauhdissa oli jälleen Mikael Ruohomaa, ja noissa tilanteissa hän kyllä vielä onnistuu tässä yhden maalin pärkkäämään, sanotaan minun sanoneen. Ajat 6 minuuttia jäljellä, Jokipojat jättää kiekkoa taaksepäin, nyt sitten vasempaan kulmaukseen, Pietsait, ja sitten hakee Lippersiä, mutta eihän tuohon syöttöön pääse kunnolla käsiksi. Ja kiekko ajautuu kulmaukseen, uudestaan Lipset kiekkoon kiinni. Ja sitten Pietsais menee sinne maalin edustalle. Tässä nyt vaihdellaan näitä lappilaispelaajia vaihto kerrallaan. Lipsbergs, Kaijomaa, hyvä syöttö. Mutta se menee suoraan Teemu Suhosen maille lapaan, kun Pietsais katseli jonnekin aivan muualle. Ja nyt tulee sitten Sakko vasta hyökkäys, eihän tämä ole mahdollista. 3-2, Sakko siirtyy johtoon. Sakko siirtyy
35, numerot taululla vaihtuvat 3-2. Ville Eskelinen. Ja siellä ylähylly heilahtaa. Siellä ylähylly heilahtaa ja nyt näyttää sitten siltä, että yhtä sakkopelaajaa taisi vähän sattua tuossa leukaankin. Nimittäin kiekko matkalla maaliin osui häntä leukaperiin ja sitä verta siellä vuotaa nyt jäällä ja pidetään pientä paussia. Katsotaan, mitä sillä nyt oikein tapahtuu. Tuomarit ovat Sakko vaihtoehtojen edustalla vielä keskustelemassa, mutta se on tosiasia, että Sakko siirtyy tuolla Eskelisen maalilla 3-2 johtoon. Vasemmalta tulee, ei mikään hirvittävän luja veto, mutta tarkka rannelaukaus, joka osuu sinne oikeaan yläkulmaan. Ja Edelman on kolmatta kertaa ohitettu tässä ottelussa. Ja Ville Eskelinen tekee tämän kauden 5. maalinsa. Ja Sandri lukkauttaa siitä syöttöpisteen itselleen ja nyt tulee sitten Jokipojat välittömästi paukku. Kyllä näistä pitää heti vastaiskussa maali tehdä. Ja sitten Rahkola, Teppokauden ensimmäinen mestis maalista, ainakin yrittää kovasti, mutta kiekko karkaa häneltä B-pisteltä pois. Ja sitten Sakko purkaa ja purkaa pitkällä kiekolla. Vehmasen purkukiekko Jokipoikien alueelle asti. Ja ei se menekään pitkäksi. No sitten Jokipojat tulee, pitkä syöttö. Siinä vedetään paukku nuriin. Kyllä paukulle tässä nyt soisi maaliin. Hänellä on niitä tilanteita ollut aika lailla paljon. 4,5 minuuttia jäljellä ottelun kolmatta erää. 3-2 numerot taululla. Ja Sakko onnistui niistämään siitä johto-osumaan Ville Eskelisen tekemänä vastaiskusta. Sitten Jokipojat ja Vilkois tulee vauhdikkaasti. Ja siinä suliin ei oikein puolustuksessa siinä mitä tehdä. Aukolta kiekko pomppii kulmaukseen. Ja sieltä kiekon itsellensä Sani Kulmista Lehikoinen laukoo. Mutta laukoo suoraan päin pelaajamuuri ja kiekko pomppii sinivivalle saakka. Vilkois jossain vaiheessa on sitten pakko ottaa Edelman tuolta maalisuolta jo poiskin. Vilkois jättää taaksepäin Lehikoiselle. Vilkois uudestaan kiekkoon kiinni. Ja kiekko pomppii Sakkon alueelle. Ja nyt vimmatusti tulee Jokipojalta hakee sitä tasoitusosumaa tässä. Mutta sitä ei kuulu, kun Ville Eskelinen ottaa kiekon uudestaan ja lähtee tulemaan nyt oikea laitaa pitkin. Koistinen sitoo häntä kulmauksessa. Eskelinen. Häneltä kiekko pelataan lopulta pois. Jokipojat yrittää siitä päästä. Rameke ottaa kiekkoa lukalta pois, mutta ei tässä onnistu. Nyt yritetään pitkiä leveitä syöttöjä sillä lailla, että tilaa jäisi tuonne kaukaloon vikkelille pelaajille kulkea, liikkua, edetä kohti maalia ja päästä teko paikoille. Mutta Sakko johtaa ja johtaa 3-2 äskeisellä Eskelisen osumalla. Jokipojat tulee Kaijomaan. Kaijomaan jättää siihen pientää sille. Tämä laukoo kautta torjuu. Kiekko pomppii kulmaukseen. Lukka yrittää purkaa. Kaijomaan pitää viiva kiinni. Uutta tulee vasempaan kulmaukseen. Kiekko pompahtaa. Vehmanen purkaa. Ja kiekko keskialueelle. Suhonen. Kiekko osuu tuomarin polveen. Ja palaa takaisin Sakkon alueelle. Lukka. Ja sitten viivalle. Ja sitten sieltä lähtee tulemaan Sakkon pelaajista Lasse Tiilikainen, joka ei ole kaukalossa kovinkaan monta kertaa tänään käynyt, mutta nyt käy. Ei teho pisteitä vielä tälle kaudelle Tiilikaisella. Lehikoinen. Lehikoinen avaa vasen päivän oikean laitaan Pietaiselle. Pietai, sitä löytyy keskeltä. Löytyy Ruohomaa, löytyy Lehikoinen, mutta löytyy myös Pekka Niemimaa valitettavasti, joka onnistuu survomaan kiekon Jokipoikien alueelle. 2,5 minuuttia jäljellä ottelun kolmatta erää. Hirvittä trilleri Talvisalossa, jota Sakko johtaa maaleihin 3-2. Ja Sakko on nyt kotivoitossa kiinni ja jos se onnistuu voiton täältä ottamaan, niin se tietää sitä, että 9 ottelun voittoputki Jokipojilla katkeaisi. Mutta siitä lähdetään, että ei onnistu. Ruohomaa tulee nimittäin vasemmalta. Syötte Blomqvistille. Blomqvist. Ja nyt saadaan sitten peliä kuosiin. Viva. Ruohomaa. Ruohomaa laittaa viivalle seuraavaksi Koistinen. Kyllä tässä jäähyä tietysti toivoisi Sakkolle, mutta kun ei tule paikkoja, jos niitä viheltää, niin mistäpä niitä sitten antaisi. Yksi ainoa 2 minuuttia Sakkolle vihelletty ja sen aikana Jokipojat teki tasoitusmaalin. Ruohomaa. Ruohomaa. Kiekko kulmauksesta. Lukka koittaa sieltä purkaa ja onnistuu siinä kiekko keskialueelle. Ja kohta lähtee Edelman pois. Vajaat 2 minuuttia jäljellä kolmatta erää. Numerot taululla ovat 3-2. Maalin takana on Matti Koistinen omalla alueella. Ja sieltä lähdetään rakentamaan tätä hommaa. Jarkko Immonen. Ylöspäin vain.
Oikealta löytyy Manninen. Tämä laukoo, kautta torjuu. Kaijomaa tulee irtokiekolle, kautta ottaa uuden torjunnan. Laukauksia katelee, mutta kautta torjuu. Ja kautta on pelannut tänään kyllä hyvän ottelun. Eihän tänoista takaiskumaaleista voi millään tapaa syyttää. Pisakka Jokipojat on hänen selkeästä taakse saanut. Ja tosiaan kun on läpiajoja on tässä ollut joku useampikin kappale. Ja kautta on ne kaikki poiminut, niin kyllähän tässä ehdottomasti yksi parhaista pelaajista on nimenomaan tämä maalivahti. Ani Kautto. Muut ottelut. HCK Jukurit 2-1. Pelitä Sport 1-1. Hokki Tuto 2-1. Ja Leki KK tilanteessa 3-3. Jokipoikien aika lisää. Ajassa 58-32. Ja näin siellä antaa sitten Jouni Varis ohjeita pelaajistolleen. 1,5 minuuttia aikaa vielä tehdä se tasoitusmaali. Siirtää ottelu jatkoajalle. Kenties tehdä parikin häkkiä ja ottaa 3 pisteen voitto. No se voi olla jo liikaa vaadittu, mutta siitä lähdetään, että tuo tasoitusmaali se täytyy tehdä. Se täytyy sieltä kaivaa, se täytyy sieltä repiä. Ja se täytyy sieltä riistää. Aikalisä on päättynyt, Ketjukipajat ottaa Edelmanin pois, koska aloitus tulee Sappon alueelta ja jäälle. Jarkko Immonen, Raimo Spilkoi, Jakub Tramek, Sami Blomqvist, Janne Niva, Mikael Ruohomaa. Ja tällä kuusikolla lähdetään nyt sitten hakemaan tasoitusmaalia. Ja jos ei tällä kuusikolla onnistu, niin ei se onnistu millään muullakaan kuusikolla. Tyhjä maali Jokipojilla. Niemimaa aloituksessa Sappon pelaajista. Tämä aloitus pitää voittaa, mutta siinä ei onnistuta. Toivonen lähettää kiekon keskialueelle Jokipojan alueelle asti. Jokipojat oman maalin takana. Ruohomaa. Tulee vasemmalta. Pelaa keskelle. Lundqvist. Rännin kautta hakee maalin taakse. Sappo yrittää purkaa. Virkki. Ruohomaa katkaisee kuitenkin tuon purkoyrityksen. Saadaanko siinä nyt jonkinnäköistä pakkopeliä aikaiseksi? Yritetään ainakin. Sitten kiekko Sappon maalin taakse. Sieltä saa hakemaan Immonen kulmaukseen. Nyt pitäisi vain niitä syöttöjä sillä tavalla rakennella, että päästään siihen tekopaikoille. Lundqvist laukoo, mutta suoraan päin Sappon pelaaja. Ja Toivonen päästää purkaa oikeaan laitaan. Ei yritä sitä maalia. 10 sekuntia jäljellä. Ruohomaa vasemmalla. Ai ai, kun häneltä karkaa kiekkoa ja sitten Sappo pelaaja roiskaisee Jokipoikien maalin taakse pelivälineen. 30 sekuntia jäljellä. 3-2 numerot taululla. Kiekko Jokipoikien alueella. Ja siellä on syvällä karvaamassa nyt Sappon pelaajista. Niklas Suovila. Jokipojat 20 sekuntia. Viimeinen yritys. Tässä on pakko lähteä. Ruohomaa 15 sekuntia. Ja nyt pitää mennä. Ja nyt lähdetään. Keskeltä tullaan. Vilkoit. Löytää Ruohomaan. Ja pitkä kiekko, ei ole todellista. 6 sekuntia jää pelattavaksi ja aloitus tuodaan Jokipoikien alueelle. 6 sekuntia jää pelattavaksi ja aloitus tuodaan Jokipoikien alueelle ja ei siinä mitään muuta mahda kun ottaa Edelman oman maalin suulle. Muutenhan Sappo tekee aloituksessaan vuoden varman maalin. Nyt pitää tehdä aivan käsittämätön suoritus Jokipoikien hyökkäysviitikon. Mikael Ruohomaan pitää voittaa aloitus, hänen pitää ohittaa kaikki Sappon pelaajat, hänen pitää luistella maailmanennätys ajalla Sappon maalille ja ajastaa Sappon maalille ja sitten hänen pitää tehdä maali, ohittaa Jani Kautto. Ei taida onnistua. 3-2 on hyvin todennäköinen lopputulos tälle pelille, kun 5 sekuntia vielä pelikellossa ja uusi aloitus. Niemimaa vastaan Ruohomaa. Jos tässä maali tehdään, niin se on kyllä sitä sellainen suoritus, että sitä kertaa kilpaa ihmetellä vielä kiikkustuulissakin, mutta ei se voi mahdollista olla, nimittäin niin kaukana ollaan nyt tuosta Sappon maalista. Aloitus siis Jokipoikien omalta alueelta. Ruohomaa vastaa Niemimaa ja 6 sekuntia pelikellossa, ne sekunnit tulevat nopeasti umpeen, rännin kautta avataan vielä keskelle, mutta sitten kun sitä nappaa Teemu Huttu vielä kiekon ja summeri soi. Tämä tietää sitä, että Sappo katkaisee Jokipoikien voittoputkeen omasta itsestään ja muutenkin. Kaksi edellistä voittoa Jokipoikilta, kaksi edellistä ottelua päättyivät Jokipoilta voittoosasti, mutta nyt tulee pataan, tulee maaleen 3-2 täällä Talvisalossa. Ja kun Jokipoikilta on 9 kertaa peräkkäin voittanut Sappo, niin tänään se ei voita, tänään se jää nosuville. Ja siinä Sappon pelaajat käyvät onnittelemassa riemumielin maalivahti Jani Kauttoa, joka pelasi tänään sitä todella hyvää peliin ja oli ehdottomasti tuon voiton
takuumies ja arkkitehti. Ilman häntä Sappo ei olisi tänään 3 pisteen voittoa onnistunut ottamaan. Ensimmäinen erä kostautui Jokipojille. Siinä oltiin tosi huono ja sen jälkeen parannettiin, mutta ei enää päästy rinnalle. Tai rinnalle päästiin, mutta ohi ei kuitenkaan, kun Sappo teki vielä Ville Eskelisen toimesta 3-2 osuman kolmannen erän lopussa, niin se tietää sitä, että 3 pisteen voitto jää tänään tänne Savonlinnaan.